hyvää iltaa, arvoisa yleisö, myös siellä striimauksen eli netin takana. Kuulin siitä, että aika moni on jättänyt tulematta ja jäänyt sinne kotivastaanottamien ääreen, mutta muistamme teitäkin. Ja jos haluaa jättää sieltä päin kysymyksiä tänne, niin varmasti niin voi tehdä sitten vaikka meidän Facebook-sivun kautta. Eli sinne eventtiin voi jättää kysymyksiä. Tervetuloa Arvoruletti-iltaan. Tämä on kolmas laatuaan, eli ensimmäisessä mentiin politiikka-aktivismi-osastolle. Seuraavassa sukellettiin nuorten unelmiin, ja tänään me ollaan median ja totuuden äärellä. Minä olen tämän illan toinen juontajista Nygren nimeltään, ja minä luotan tutkittuun tietoon, ja nimenomaan akateemiseen tutkittuun tietoon. Minä olen opiskellut yliopistossa ja saanut sieltä peräti muutaman tutkinnonkin. Tiedon janoni on suurta. Otan selvää taustoista. En usko ihan mihin tahansa. Tunteillahan ei ole mitään tekemistä tiedon kanssa, eikä myöskään totuuden. Olen hyvin kriittinen median suhteen. Epäilen mieluummin kuin luotan siihen. Kaikki kirjoitettu tai julkaistu ei missään tapauksessa ole totta. Terve, mä olen Kärtsy ja mä olen asunut tuolla ylimmässä kerroksessa 22 ensimmäistä vuotta. Niin mun vanhemmat on ollut toiminnanjohtajana täällä vuosina 1962-90. Ja tää media-aihe on mulle tietysti tosi tuttu kanssa. Mä oon ollut median kanssa tekemissä melkein 30 vuotta. Ja siitä onkin paljon juteltavaa tässä illan aikana. Ja oikeastaan näin lyhykäisyydestä näin alkusanoina voi sanoa, että median kanssa tekemisessä pitkään oltu, niin voin sanoa, että se peruslähtökohta kuitenkin mediassa on, että on aina yksi ihminen, joka kertoo jotain omasta näkökulmastaan. Eli se on niin kuin sosiaalista kanssakäyntiä enemmän kuin pelkkiin faktoihin pureutumista siitä. Sillä aikana näihin asioista puhutaan enemmän sitten. Eli kaikki tutkimukset, kaikki uutisoinnit ovat yhden ihmisen näkemyksiä ja tulkintoja, nimenomaan tulkintoja. Mediassa on voimaa ja nyt ehkä enemmän kuin koskaan. Aikaisemmin media ja se valta on muuttunut ja yksittäisten ihmisten suhde siihen on muuttunut. Erityisesti sosiaalinen media on sellainen foorumi, jossa yksittäinen ihminen voi tehdä jo oman maailmankuvansa näkyväksi hyvin monellakin tapaa. Yhtä lailla sen tekee Brother Christmas, joka tekee hyviä tekoja, toteuttaa suomalaisten ihmisten unelmia ja on avuksi inhimillisen hädän hetkellä. Aivan samaahan tietysti tekee Ilja Janitskin, joka kuvaa omaa maailmankuvansa MV-lehden kautta. MV on suomenkielinen vastamediasivusto, ja siitähän tietysti voidaan olla aika montaa mieltä, että ovatko nämä muualta kopioituja juttuja ja tarkistamattomia ja keksittyjä uutisia, vai onko niissä joku totuuden siemen. Nämä kaksi ääriesimerkkiä ovat vastavoima median perinteisellä saarekkeella. Mediasta löytyy jatkuvasti uusia toimijoita ja toimintatapoja ja itse asiassa myös pelisääntöjä sinne. Miten sanotaan niin sanottu, ja miten niin sanottu perinteinen media, eli se radio ja lehdet ja TV, pärjää ikään kuin näissä muutoksen virroissa? Kuka käyttää valtaa valtavirran medioissa? Ja onko media aina oikeassa? Ja sitten toisaalta kiinnostava kysymys on, että mikä on median kuluttajan mahdollisuus tehdä omia valintoja, eikä olla vain olemassa olevan tarjonnan varassa olevan passiivinen vastaanottaja. Koko asetelma tässä ajassa on muuttunut erityisesti, kun uudet säännöt ja pelivälineet on tullut mukaan. Mielenkiintoiseksi tilanteen tekee se, että eri toimijat asemoivat itsensä uudistuvalle median kentälle omilla tavoillaan. Ja tänään me sukelletaan tähän maailmaan. Meillä on täällä paikalla arvovieraita, mutta sitä ennen Kärtsy kertoo vielä, miten yleisö pääsee aktiivisesti mukaan. Kyllä, kyllä. Eli siis vielä lyhykäisyydessään tänään spekuloidaan siis mediaa, mikä on valhetta, mikä totta, miten siihen kannattaa suhtautua. Ja täällä on iso rivi tämmöisiä hauskoja paneelikeskustelijoita.
joiden kanssa spekuloidaan kaikkea. Ja sitten tietysti yleisö on myös mukana showssa. Voitte osallistua muutamalla eri tavalla tähän keskusteluun. Perinteellisesti tietysti koulutyyliin viittaamalla, jos on jotain mahtavaa spekuloitavaa. Ja nyt se on mahdollista, kun meitä on tämän verran täällä erittäin hyvinkin. Sitten on tämmöisiä äänestyslappuja jokaisen tuolilla. Ja täällä äänestetään, heitetään kysymyksiä, johon kommentoitte. Oranssi tarkoittaa kyllä, valkoinen tarkoittaa ei. Ja se on yksi tapa, millä tavalla voitte vaikuttaa tähän keskusteluun. Sitten täällä on tämmöinen salaperäinen tyhjä tuoli. Jos jollain on semmoinen fiilis, että on hirveästi sanottavaa, voi tulla istua tuohon ihan hyvin. Ai, ai, ai! Hetikö sä menit siihen? No niin. Totta kai. Okei. Sitten on vielä just nämä hauskat heput täällä, improsiskot, jotka viihdyttää aina välillä. Täällä on tämmöisiä kaikki pieniä ohjelmanumeroita välillä. Niin tässä on tuonne hattu, mihin voi kirjoittaa kysymyksen, jos oli ujo huutamaan tai puhumaan. Ja eli hatussa on kynä ja paperi, eli te voitte ikään kuin viittoa heille, että hei, mulla on jotain, mitä mä haluan kirjoittaa tuonne. Ne tulee sun luo ja sä voit kirjoittaa siihen jotain, mistä voidaan tänään vielä spekuloida. Eli tällä tavalla yhdessä luodaan tämä lepposa ilta tässä ja toivottavasti saadaan jotain hyvää spekulaatioa aikaiseksi. Ainakin. Kärtsy, mulla on sulle yksi kysymys. Okei. Sä oot ollut julkisuudessa noin 30 vuotta. Miten media on sua kohdellut? Joo. Aluksi se kohteli silkkihansikkain, kun me olimme Valtarin kanssa bändi, joka vei suomalaisuutta ulkomaille. Ja mitä tahansa me ikinä tehtiinkin, niin siitä ylistettiin ja pidettiin niin kuin armottomana edelläkävijänä sitä sun tätä. Ja sitten jossain vaiheessa meistä ei enää kerrottu mitään, vaikka me jatkettiin sitä samaa työtä koko ajan. Eli tästä voidaan päätellä, että mediassa vallitsee tietynlainen hypetysmentaliteetti, eli joku asia, joka sattuu milläkin hetkellä olemaan in, siitä kirjoitetaan. Vaikka se jatkaisi elämää ihan samalla tavalla, niin yhtäkkiä sitten käännetään johonkin uuteen hypetykseen, vaan sen takia, kun se on silloin ajankohtainen asia. Mutta toisaalta tietysti hyvä, että kirjoittivat, ja se on yksi syy, minkä takia mä seison tässä ja voin edelleen jatkaa tätä työtä, että tietysti aikoinaan teki nimeä tunnetuksi, mutta hyvin juuri, niin kuin tuossa jo alussa sanoin, niin on tullut todetuksi se, että kaikki mitä kirjoitetaan on jonkun ihmisen mielipiteitä, eikä välttämättä pohjaudu hirveän syvälliseen etukäteis esimerkiksi tutkintaan asian tiimolta, vaan kirjoitetaan vähän mitä minäkin päivänä tuntuu hyvältä. Okei. Tai tuntuu, että on in. Nyt on höpisty tarpeeksi. Mennään asiaan. Annetaan ihan ensiksi aplodit meidän vieraille, ennen kuin mä esittelen heidän sitä yhtäkään. Kiitoksia vieraat, että olette saapuneet tänne. Ensimmäisenä esittelyssä Salla Vuorikoski. On palkittu tutkija, toimittaja, pitkä ura. Takana MTV:llä nykyään työskentelet Suomen Kuvalehdessä. Irtisanoudut Ylestä viime vuonna, kun näkemyserot päätoimittajan kanssa sananvapaudesta kävivät liian suuriksi. Aplodit hänelle. Seuraavaksi esittelyssä Jussi 69. Sinut tunnetaan The 69-yhtyeen rumpalina, mediapersonana, ravintolayrittäjänä ja myös nimikkolikööristäsi. Aplodit. Kristo Muurimaa, olet Oikeutta eläimille -yhdistyksestä, olet salakuvannut kymmenillä tuotantoeläintiloilla. Toiminnallanne olette näyttäneet kuluttajille sen toisen puolen lihateollisuudesta. Aplodit hänelle. Lola Odusoga, olet ex-missi, juontaja, yrittäjä. Sinut tunnetaan sanavalmiina oman tien kulkijana ja olet elänyt julkisuudessa yli puolet elämästäsi. Aplodit Lolalle.
Ja sen jälkeen mennään Mikko Rask, olet ympäristöpolitiikan dosentti Helsingin yliopistosta, olet erityisesti tutkinut julkiseen harkintaan ja puntaroivaan demokratian liittyviin kysymyksiin, eli miten kansalaisosallistumisen keinoin voidaan edistää läpinäkyvyyttä ja keskustelevaa päätöksentekoa Suomessa. Isot aplodit. Ja sen jälkeen vielä täällä Ruben Stiller. Olet pitkän linjan toimittaja ja juontaja, ja sinut tunnetaan niin radiosta kuin TV:stä. Vuorikosken tapaan irtisanouduit Ylestä Yle-kohun yhteydessä. Hyllytit itsesi. Puhu mikrofonini. Käy itseäni. Itse asiassa ilmoitin, että en jatka enää pressiklubin ohjelman tekemistä, ja mä oon kyllä edelleen Ylessä duunissa. Okei, selvä. Yleisradion edustaja, mahtavaa. Aplodit sille. Eli valtamedia on paikalla. Todellakin saa istua tuolla. Kuka hyvänsä meistä saa mennä sinne istumaan silloin, kun haluaa joko osallistua keskusteluun tai tehdä kysymyksen itse. Ja siellä on myös mikrofoni sitä varten. Eli se on teitä varten, yleisö rakas. Jos yleisölle vielä yksi mahdollisuus, osallistumismahdollisuus, liittyy siihen, mitä mä sanoin, että myös sen Facebook-eventin kautta voi käydä tekemässä sen kysymyksen, jos haluaa näin sen jättää. Mutta ehdotan, että improsiskot, olisiko pieni ääninäyte vielä teidän yleisökysymys? Jee! You have the groove, man. No niin, eli mennään pikkuhiljaa asioiden ytimiin. Ensinnäkin tämmöinen kierros kaikilta. Kenellä mediassa on tänä päivänä valta? Lyhyt vastaus. Aloitetaan Ruben. Ensinnäkin toimittajien valta on vähentynyt valtavasti niin sanottujen portinvartijoiden. On ihan mahdotonta, vaikka nyt kerrotaan kaiken maailman salaliittoteorioita, että punavihreillä on joku salaliitto mediassa, esimerkiksi maahanmuuttopoliittisessa keskustelussa. On ihan, nämä väitteet on minusta varsin naurettavia. Suomessa ei ole ollut koskaan aikaisemmin tällaista sananvapautta kuin nyt vuonna 2017. Ja jos me verrataan tätä tilannetta johonkin niin sanotun Kekkoslovakian aikoihin, niin silloin pystyi näkemään, kenellä oli oikeastaan valta, hyvin selvästi. Silloin mielipidettä hallinnoitiin. Muun muassa jopa yleisen osastojen kautta ei neuvostoliittokriittisiä varmaankaan puheenvuoroja kovin paljon mennyt edes Hesarissa läpi. Mutta tänä päivänä tämä on niin moniäänistä tämä media, että on ihan mahdotonta sanoa, olisi valta. Sitä pistettä, missä se valta on, on yhä vaikeampi hahmottaa. Voitko sanoa, miten se valta olisi jakautunut, onko siinä joku, millä prosenteilla? No, mä voin sanoa näin, että ottaa yhden konkreettisen esimerkin. Pääministeri kutsui Kesärantaan, taisi olla puoluejohtajat, keskustelemaan tästä vihapuheesta ja tästä tilanteesta Turun terrori-iskujen jälkeen.
jotta julkista keskustelua saadaan rauhoitettua. Millä tavalla tämä oli aivan vanhakantaista ja menneen maailman toimenpide? Koska siinä eletään, ilmeisesti pääministeri elää, vielä sellaisessa maailmassa, missä pääministeri kutsuu tietyn jengin kesärantaan ja sitten ikään kuin rauhoitellaan keskustelua esittämällä erittäin maltillisia puheenvuoroja ja sitten kaikki on hyvin. No, sosiaalisen median ja netin nousun jälkeen tähän on aivan naivi ajatus. Salla, jatka. Joo, mä oon samoilla linjoilla tuosta ja mä oon itse asiassa sitä mieltä, että tämä kehitys on aika hyvä. Että jos me ajatellaan sellaista maailmaa, joka oli 80-luvulla, ehkä 90-luvullakin Suomessa, että oli maakuntalehdet ja Yle ja muutama muu iso media, jotka niinku voitiin ajatella niin, että oli aika kourallinen ihmisiä, jotka päätti loppujen lopuksi, mitä mediassa kirjoitetaan. Ja nyt tämä portinvartijuus, mihin Rubenkin viittasi, niin se ei ole kokonaan hävinnyt, eikä se varmaan ihan lähitulevaisuudessa kokonaan häviä, mutta se on väljentynyt ja laimentunut ja pienentynyt se rooli, ja se on ihan hyvä. Ja tietysti yksittäisillä toimittajilla on valtaa siinä mielessä, että jos olet Helsingin Sanomien toimittaja tai Ylen uutisten toimittaja tai miksei joku Suomen Kuvalehden toimittajakin jossain määrin, niin kyllähän pystyy tavallaan aihevalinnoillaan niin kuin tietenkin vaikuttamaan julkiseen keskusteluun enemmän kuin esimerkiksi joku niin, kuin niin sanottu tavallinen ihminen. Mutta sitten se on toinen kehityskulku, mikä kulkee siinä rinnalla, joka taas on hyvä, että sitten toimittajan työ on myös niin kuin paljon suuremman luupin alla ja läpinäkyvyysvaatimus on hirveästi lisääntynyt. Ja jos toimittaja tekee epäeettistä journalismia tai tekee virheitä tai näin, niin siitä sosiaalinen media huolehtii siitä, että palaute tulee nopeasti. Eli se valta, joka medialla on, niin sitä myös vahditaan nykyään paljon paremmin niin kuin ihan tavallisten ihmisten toimesta. Ja minusta tämä kehitys on hyvä. Risto. Se on päällä. Näkee kukaan professionaali tässä hommassa. Osaa käyttää mikki. Ruben jotenkin tyhjensi tuon potin silleen, että valtahan on sellainen asia, jota ei voi osoittaa niin kuin tiettyä kohtaa kovin helposti. On toimittajia, on yleisö, joka pystyy sosiaalisen median kautta nostaa asioita esille kritisoimaan. Sitten on mainostajat. Se, miten se näyttäytyy meille, on, että meillä on aika usein ollut ajatus, että meillä on jotain uutisarvosta sanottavaa. Esimerkiksi, että poliitikot on vaikka luvannut sitä sun tätä, liittyen eläinten hyvinvoinnin parantamiseen, mutta mitä ne ei ole tapahtunut, niin me pystytään todistamaan se. Ja aika usein me ollaan saatu joku toimittaja kiinnostumaan siitä aiheesta, mutta varsinkin viime vuosina on sitten käynyt niin, että se toimittaja on ilmoittanut, että meidän tuottaja ei halunnut tätä. Et mä en tiedä sitten, mitä siellä niin kuin takana tapahtuu. Tämä päätoimittaja on kieltänyt, että ne aiheet, mitä me halutaan yleensä tuoda esille, on aika kriittisiä. Ja ne on sellaisia, että niistä uutisoiminen on toimittajalle varmasti jonkinlainen uskallusta vaativa teko tai koko sille mediatalolle, joka siitä uutisoi, niin vaatii ehkä sellaisen, että ottaa pienen niin kuin riskin, että tuo tällaisen asian esille. Ala. Joo, mun on helppo tuoda semmoinen viihteellinen näkemys varmaan tähän puoleen, että joskus aikanaan niin sehän on ollut selkeästi sillä tavalla, että enemmän toimittajilla on esimerkiksi ollut valta, kun puhutaan yksittäisistä viihdealan ihmisistä ja ilmiöistä, mitä siellä tapahtuu, niin totta kai he on pystynyt tavallaan luomaan sen jonkun tietyn mielikuvan ihmisistä, oli se hyvä tai huono tai mitä tahansa, mutta tänä päivänä sitä mediaa alkaa olla niin paljon, että muun muassa niin kuin sosiaalinen media, niin sehän tuo, jokainen voi itse olla tavallaan jo se oma mediareittinsä tai semmoinen mediaväylänsä, että jos sä haluat tiedottaa jotain asioita samalla tavalla kuin joku pienen paikkakunnan lehti vaikka, niin sehän voit luoda sen oman median ja sitä kautta boostata just niitä asioita, ilmiöitä, mitä sä haluat itseäsi myöskin tai tiettyjä asioita. Eli siellä on myöskin selkeästi alkaa tulla niitä semmoisia pieniä piikkejä ihan tavallisten ihmisten joukosta ja myöskin tunnettujen ihmisten joukosta, että tavallaan mä en sano, että minä, mutta monet ehkä niin kuin julkisuudessa olevat jollakin tavalla, jos osaavat käyttää vaikka sosiaalista mediaa sellaisena kunnon valtavälineenä, niin sekin on aika mahdollista tänä päivänä. Ja se on semmoinen uudempi ilmiö, mikä tässä on tullut
mutta se valta mun mielestä jakautuu vähän aika monelle. Niin. Onko Mikolla tähän jotain lisättävää? Kyllä, Mikollakin on tähän lisättävää. Hyvä. Ensin mä haluaisin kiittää Settlementtiliittoa siitä, että tämä teema on todella niin rikas, että me kuultiin täältä, että tämä on menossa positiiviseen suuntaan, että eletään parempia aikoja kuin koskaan, mutta pakko sanoa, että mä olin täysin järkyttynyt, kun mä tänne vähän preppasin itseäni. Mä en ole varsinainen mediatutkija, mä oon tutkinut parikymmentä vuotta tämmöistä ikään kuin niitä lääkkeitä, mitä me voitaisiin tehdä meidän julkista keskustelukulttuurista vieläkin tämmöistä faktapitoisempaa, tulevaisuusorientoidumpaa ja tämmöistä toista kunnioittavaa. Ja sitten mä operoin näiden lääkkeiden kanssa, sitten mä katsoin, että no mihinkäs me nyt tarvitaankaan lääkkeitä, niin mä meinasin perseelin lentää, kun mä oikeasti kelailin tätä kenttää, että nyt se vastaus tähän kysymykseen, että kenelle se media tuottaa valtaa, niin mun mielestä että se on totta, että tämmöinen mediatisaatio, että kaikki voivat ja kaikkien pitää käyttää mediaa, mutta totta kai ne, joilla on jo resursseja, niin ne pystyy sitä parhaiten käyttämään. Ja tämä mun mielestä jotenkin jakautuu ehkä niin, että ringin siellä puolella edelleen, jos ajatellaan mitä ihmisiltä, kun kysytään, että mistä ne saa ne uskomuksensa ja tietonsa Suomessa, niin se on Yle ja Helsingin Sanomat 60-70%. Sitten taas kun mennään tuonne rapakon toiselle puolelle, se tietysti muuttuu, että ne, jotka omistaa niitä mediataloja, niin se vähän vaikuttaa siihen virheen. Mutta ne on silti molemmat hyvin resurssirikkaita, ja mun mielestä se media tarjoaa nimenomaan niille, joilla on, niin entistä enemmän sitä sanottavaa. Jussi, mä menen. Moni ei ehkä tiedä, että mä oon myös mediatalossa töissä. Mä oon Sanomalla Nelosmedialla töissä, ja lyhyt vastaus tuohon kysymykseen. Mä oon aika paljon samaa mieltä Rubenin kanssa, mutta kyllä mä näen, että joka mediatalon johdolla, päätoimittajalla tai johdolla, niillä on jollain tiukemmat, jollain väljemmät, mutta heillä on tietty linja, mistä puhutaan ja miten siitä puhutaan ja tietyistä asioista ei puhuta. Ja mulla olisi siitä monta esimerkkiä, mutta mun mielestä tilanne ei ole niin hirveän paha. Työkseni mä oon kiertänyt ja ollut median kanssa tekemisissä, no saman verran kuin siinä 30 vuotta, niin jos vertaa Suomea, vaikka, no, katsotaan miten Yhdysvalloissa uutisissa, mistä siellä puhutaan ja miten, ja sitten katsotaan miten Venäjällä puhutaan uutisissa ja miten, niin ero on aikamoisen suuri. Meillä mun mielestä on niin kuin, ei kovinkaan sensuroitua, ei löydy paljon tabuja, mutta tuossa meillä yksi ihminen on panelisteista eronnut työpaikastaan siksi, että ei käsittääkseni omasta mielestään saanut sanoa omaa mielipidettään julki. Salla, sulla on ollut siis sananvapauden kanssa ongelmia työpaikalla. Olenko oikeassa, Ruben? Onko sulla tämmöinen AA-ryhmä. Kumpi aloittaa? Nyt on sananvapaa. No ehkä mä sanoisin tuohon, että mulle ei ollut sellaista ongelmaa, että mä en saisi omaa näkemystäni julki. Päinvastoin mähän sain oman näkemykseni julki myös. Käytin siinä sen sopan aikana niin kuin sosiaalista mediaa siinä kohdassa, kun esimerkiksi Yle ei suostunut julkaisemaan näitä Sipilä ja mun niin kuin sähköposteja. Mutta kysymys oli ehkä enemmänkin tällaisen niin kuin journalismin periaatteiden, joihin mä niin kuin työni niin kuin nojaan. Ja jotka on niinku ihan länsimaissa tunnustettuja asioita siitä, että miten vallankäyttäjiä valvotaan ja mikä on journalismin tehtävä. Niin kun mä koin, että ylempää toimittajan kanssa niin kun meidän linjat oli niin tavallaan etäällä toisistaan, ja mä näin, että siellä talon sisällä sen muutos ei ole tapahtumassa. Et se liittyy enemmän siihen. Kerro vähän niistä linjaeroista. Jaa, mistä sä aloittais? No ehkä se, se perustavanlaatuinen asia oli se, että se mikä sitten niinku ulospäin purskahti silloin marraskuun lopussa julki, niin se oli tietyllä tavalla semmoinen jäävuoren huippu, että siellä talon sisällä oli kehittynyt jo pitkän aikaa, ja Rubenkin tämä hyvin tietää, niin tämmöinen tilanne, jossa jatkuvasti toimittajat, tietynlaista journalismia tekevät toimittajat, oli päätoimittajan kanssa niinku vastatusten siitä, että minkälaista näyttöä esimerkiksi vaaditaan, jotta voidaan tuoda esille johonkin vallankäyttäjään liittyvä joku asia, joka tyypillisesti tietenkin joku, joka asettaa sen vallankäyttäjän johonkin kriittiseen valoon. Ja
Ja tässä tällainen, niin kun meillä tavallaan länsimaisessa journalismissa on sellainen perusperiaate, että mitä korkeampi vallankäyttäjä sinä olet, niin sitä matalampi on julkaisukynnys. Ja sitten toisinpäin, että jos on tavallinen ihminen, jolla ei ole valtaa, niin silloin erityistä valtaa, niin silloin hänen kohdallaan julkaisukynnys nostetaan tosi korkeaksi, että niin kuin esimerkiksi nimiä laitetaan julki. Ja nyt sitten, kun Ylellä tämä oli vähän keikahtanut tämä ajatus, en sano, että joka kohdassa ja kaikkialla ja aina, mutta aika monta kertaa näissä tietyissä tilanteissa sellaiseksi, että mitä korkeampi vallankäyttäjä, että jos oot pääministeri tai presidentti tai ministeri, niin silloin sun kohdalla tarvitaan aivan poikkeuksellisen kova näyttö, että voidaan mennä niin kuin asioiden kanssa ulos. Ja tämä oli ehkä semmoinen perustavanlaatuinen tausta-asia siellä. Miten se, niin kuin se näyttö sitten niin kuin tulee esille, tai miten se... No se tavallaan tarkoittaa sitä, että kun meillähän on tilanteita, jossa, mä en nyt tarkoita, että mä puhun nyt tästä Sipilän keisistä, mutta niin kuin yleisesti. Puhu vaan Sipilän keisistä. No voin mä siitäkin puhua, mutta tarkoitan sille yleisesti siitä, että meillä on tilanteita useinkin, jossa journalisti astuu tilanteeseen niin kuin keskeneräiselle näyttämölle. Eli on olemassa niin kuin asioita X ja Y, joita tiedetään. Sitten on asioita, joita ei tiedetä, joita ei sillä hetkellä välttämättä voi tietää, jotka tapahtuu myöhemmin, niin sitten jos lähdetään siitä ajatuksesta, että toimittajan pitää pystyä ikään kuin tyhjentävästi kertomaan siinä jutussaan, että miten tämä asia kaikilla eri tavoin on ja onko tämä rikos ja mikä on se kaikki näyttö. Et tarkoitan sitä, että joskus, varsinkin silloin kun puhutaan korkeista vallankäyttäjistä, niin joudutaan, on niin kuin suorastaan journalistin velvollisuus tuoda kaikkea, tietenkin aina pyrkii varmistamaan faktat, mutta siis tuoda tavallaan matalalla kynnykselläkin sellaisia tietoja julki, joihin saattaa liittyä joitain muita tietoja, jotka myöhemmin selviävät erilaisissa prosesseissa. Että puhun ehkä vähän kryptisesti, mutta sitä niin kuin tarkoitan näyttökynnyksellä. Se ei tarkoita sitä, että journalisti voisi mennä ulos niin kuin virheellisten tietojen kanssa tai näin. Että se on niin kuin eri asia. Ruben, mitäs? No mä tulin yhtenä aamuna duuniin ja kun mä bonjaan vähän hitaasti asioita, niin mulle kerrottiin ja mun työtoverille Janne Tsarefille, että täällä on sellainen, jota me kutsuttiin ihan journalistien kesken keskustelukielloksi. Toisin sanoen tästä Terrafame ja Sipilän yhteyksistä ei saanut keskustella missään televisio-ohjelmasta, josta mä olin saanut edellisenä perjantaina kyllä keskustella. Ja se tuntui mun mielestä niin mielettömältä ja myös kollegani Tsarefin mielestä niin mielettömältä, että mä en suostunut siihen. Ja mä sanoin, että en mä voi, että ruutuun pitää laittaa joku toinen tyyppi sitten, jos me lähdetään tälle linjalle. Ja sitten siitä tuli varoitus, ja mua uhattiin myös irtisanomisella vuonna 2017. Jos me katsotaan, mikä tässä koko olennaista, se viesti. Ja siihen kiinnitettiin ulkomailla nimenomaan huomiota. Mä huomautan teille, että tätä Yle-keissiä uutisoitiin paljon Ruotsissa, se uutisoitiin Financial Timesissa, se uutisoitiin BBC:llä, ja taisi olla niin, että Le Monde uutisoi. Ja mun täytyy sanoa, että kun päätoimittajien yhdistys sitten antoi tämän julkilausumansa, niin mua niin kuin ihmetyttää se, että jossa heidän huolensa nyt oli se, että kenellä on niin kuin valta päättää sitä, mitä julkaistaan, niin he ei näyttänyt niin kuin oikein ymmärtävän esimerkiksi sitä, ja mua hämmästytti se, että minkä takia Ruotsissa oltiin täysin puulla päähän lyötyä tästä keissistä. Ja sen takia Ruotsissa oltiin siitä niin ihmeissään, että Ruotsi ei kuulu Länsi-Venäjään henkisesti. Toisin sanoen, siellä ajatellaan näin, että jos poliitikko yrittäisi Ruotsissa puuttua paikallisen yleisradioyhtiön asioihin, se olisi valtava skandaali. Mutta meillä on Suomessa ollut, mä sanon ihan lyhyesti, toisenlainen perinne, joka johtuu suomettumisesta. Ja nyt myöhemmin siitä, että poliitikot rahoittavat, heillä on päätösvalta aika suora sellainen Ylen rahoituksen suhteen. Ja meillä on aika synkkä perinne täällä Suomessa, suomettumisen ajalta. Ja perinne alkaa kukoistamaan ilmeisesti sitten. Onko Mikko olemassa
onko tietoa, että onko näistä niin kuin, tämän tyyppisistä niin kuin, media- ja vallansuhteista olemassa mitään niin kuin, tutkimuksia? Kyllä. Myös mietin, että minkähän niistä tutkimuksista sitten ottaisiin, mutta semmoinen pari ehkä tähän illan alkuvaiheessa, että se oli se valtadimensio, niin mun mielestä valta, senkin voi määrittää sadalla tavalla, mutta se vaikuttaa toisen ihmisen käyttäytymiseen ja se, mikä tekee sitä kiehtovaa, että se ihminen saadaan käyttäytymään joskus niin, että se ei ole sen oman edun mukaista. Ja jos mietitään tätä median valtaa, niin eiköhän se tämmöinen niin agendamäärittelyvalta ole se ehkä keskeisin. Että niin nostetaan esiin niitä asioita, jotka on, niin hypetetään ne, että näistä on pakko puhua ja sitten tehdään toisaalta semmoinen tunnelma, että on tiettyjä teemoja, joista ei oikeastaan niin parane puhua. Että se ei ole niin hyväksyttävää ja mä oon silleen, niin kuin, että tämä on niin tämmöistä perusteoria, mutta olen pikkusen niin kauhulla seurannut ja kuunnellut mun omia kollegoina, että tämä niin jälkimmäinen viesti on mennyt aika hyvin perille, että esimerkiksi on tunne ainakin 3-4 yliopiston tutkijaa, jotka on niin päättänyt, että tämä olisi niin viimeinen kerta tätä niin maahanmuuttotutkimusta, että kun se ei niin mahdu tälle agendalle. Ehkä sitten vielä toinen semmoinen, kun mä mainitsin tuossa alussa, että mä todella niin meinasin järkyttyä, kun mä yritin tätä hahmottaa tätä, mitä tässä on niin käynyt, tämä media ja totuus, niin tämä niin on intressien muokkausvalta, mutta se niin toinen, joka ei ole ihan sama kuin tämä agenda määrittelyvalta, että tavallaan saadaan niin määriteltyä, mitkä on niin niitä tärkeimpiä kysymyksiä, ja valitettavasti esimerkiksi, jos mennään just sinne Rapakon taakse, niin se on sillä tavalla polarisoitunut, että niin tietyt asiat on semmoinen klöntti, esimerkiksi konservatiivista maailmankuvaa, johon liittyy niin abortin vastustaminen ja ilmastonmuutoksen vastustaminen ja aseenkanto-oikeuden puolustaminen. Ja tavallaan, että siinä mennään just siihen, että ihmiset alkaa uskoa niihin, ja sitten kun katsotaan niin kylmän analyyttisesti ne, mihin ne uskoo, niin täysin omien etujen vastaista. Että se on niin mun mielestä tämmöinen yksi keskeinen pointti ainakin, mitä näistä tutkimuksista saadaan. Kiinnostavaa, kiinnostavaa. Hei, täällä on tyhjä tuoli täytetty. Aplodit. Yes. Laitaanko Jussi vaikka mikkiä vähän? Vai onko siellä oma mikki? Okei. Kaikki päällä. Kaikilla löytyy taskusta mikrofoni. Okei, okei. Joo, mä aloin tuosta pohtia sitä, että nyt pyörii koko ajan tämän vallan ympärillä. Niin mä mietin sitä, että... alussa. Että jos medialla ei ole valtaa, niin eihän silloin myöskään uskottavuutta, eikö niin? Että jos tavallaan kokee, että jos kuluttajana koen, että tuolla medialla ei ole valtaa niin kuin tässä median kentässä, niin mun mielestä se vie myöskin siltä uskottavuutta. Okei. Tästä voisi niin kuin lähteä sitten miettimään, että jos medialla kerran täytyy olla valtaa, niin millä tavalla niin kun mediaa käytetään mielikuvia markkinoinnin luojina? Olisiko esimerkiksi Lollalla tähän jotain ideaa? No mä lähdin miettimään lähinnä tätä, että jos medialla on kerran valtaa, niin silloin, tai siis jos pitäisi olla valtaa, niin silloin myöskin se uskottavuus pitäisi olla hyvällä. Siellä mä jäin siihen ajatukseen vaan kiinni, että näinhän se tavallaan menee ja pitäisi olla, että, koska mä oon esimerkiksi semmoinen, että mä edelleenkin luotan myöskin Yleen ja muutamaan muuhunkin median, vaikka itse kuitenkin on eri medioiden kanssa aika paljon tekemisissä, mutta kuitenkin yritän luottaa niihin, mutta tiedän ja sisäistän, että kaikki media, mitä näkee ja tieto, mitä näkee, niin se on melkein niin kuin voi ajatella, että 50% totta ja näin. Niin mä haluaisin myöskin semmoisen mediaväylän, että olkoon se ei välttämättä Yle, mikä tahansa se olisi, niin mä haluaisin pystyä luottaa siihen, että se on 100%, että silloin koska se uskottavuus pitäisi olla ja myöskin se, niin kuin, mä tiedän, että moni lukee sitä niin kuin sitten harmaaseen kiveen kirjoitettua tekstiä ja uskoo ihan kaiken sanasta sanaan, niin mä haluaisin, että olisi semmoinen yksi media, johon kaikki voisi luottaa ihan huoletta, eikä tarvitsisi kyseenalaistaa välttämättä, mutta siihen taitaa olla vähän vielä matkaa, että se ei tällä hetkellä ainakaan toteudu, että kaiken saa kyseenalaistaa ja se on ehkä ihan hyvä. En tiedä vastasiksi yhtään kysymykseen, koska mä jäin tuohon ajatukseen kiinni, mutta kuitenkin. Kaikki puhuminen tänään on sallittua. Ei. Mutta Jussi, mitä sä sanoisit, että onko sulla jotain esimerkkiä siitä, että miten niin kun media voi käyttää erilaista mielikuvia markkinoinnin luojina esimerkiksi?
No joo, mulla on monta eri kantaa, kun mä oon molemmilla puolilla. Mä oon itse artisti, joka myy tuotteita. Sitten mä oon myös töissä kaupallisella kanavalla. Ja se, mikä on tuossa, se tapahtui jo miltei 10 vuotta sitten, mikä on tapahtunut, niin kun sä oot kaupallisella kanavalla ja sä oot autoyrittäjä ja haluat mainostaa sitä autoa, niin ei sua enää kiinnosta, että mikä on Hesarin levikki tai kuinka monta miljoonaa ihmistä kuuntelee minun kanavaani. Sua kiinnostaa tietää, kuinka monta niistä on Nissan auton ostajia, potentiaalisia. Että ei se levikin merkitys on vähentynyt ihan tosi paljon. Ja totta kai mielikuviahan mä luon itsekin. Ja voiko ajatella vähän sellaisena taidemuotona myös? Anteeksi? Voiko sitä ajatella esimerkiksi sellaisena taidemuotona, jos luodaan? No kyllä, kyllä. Ja niin kuin mun henkilökohtainen sosiaalinen media, niin se on mun väylä markkinoida mun omia juttuja. Ja sitten se, miten mä sen teen, niin eihän ketään kiinnosta, jos se on pelkästään mainoksia. Tämä levy nyt ulkona, tässä on keikka ja lipun hinta on tämä ja tämä. Kyllä sinne pitää antaa jotain henkilökohtaista, jotta ihmisille kiinnostaa sitä lukea. Ja mulla on muutama asia, mistä mä en halua puhua. Mä tiedän, että mun sosiaalista mediaa seuraa yhteensä ottaen semmoinen muutama 100 000 ihmistä. Niin mä tiedän, että mä oon mielipidevaikuttaja, niin esimerkiksi mun poliittista näkemystä tai kantaa en ole koskaan halunnut sanoa, mä oon aina kehottanut nuoria tai ketä, kuka ikinä mua seuraa, ajatelkaa asioita, tutkikaa, käykää äänestämässä. Mutta mun mielestä se olisi väärin, jos mä menisin kertoa, että tässä on tämä tyyppi, äänestäkää häntä, koska se on mun mielestä hyvä. Ja sitten joku varmaan tekisikin sen, en mä väitä, että kaikki uskoisi sitä niin kuin sokeasti, mutta se ei ole mun mielestä mun duuni ohjata heitä tällaisissa asioissa. Täällä on selkeästi Lolalla tähän sanottavaa, Sallalla tähän sanottavaa ja Rubenilla ainakin sanottavaa nyt, jos me aloitetaan sieltä Lolasta. Okei, mulla on tosi nopea. Joo, siis tämmöinen kevyempi väylä tähän, mikä jäi tuosta äskeisestä puheenvuorosta pois. Elikkä periaatteessa, jos lähdetään tähän sosiaaliseen mediaan, niin mehän julkisuuden henkilöinä huomataan tämmöinen ilmiö tietenkin, että meille yritykset lähestyy meitä ja yrittää meidän kautta saada jotain tiettyä tuotetta. Esimerkiksi Instagram on nykypäivänä täynnä sitä, että oi tämä upea takki, osta tämä, saat koodinimellä sitä ja sitä, niin ja niin paljon alennusta ja näin. Ja toista Instagram on täynnä sitä sellaista mainosta ja markkinointia. Toki mä käytän sitä, siis pääasiassa sosiaalinen media itselle on se, että sehän on omaa markkinointia. Mä markkinoin mitä mä haluan siellä. Mutta sitten mitä enemmän sulla on seuraajia, sitä enemmän tulee näitä, jotka haluaa hyötyä siitä sun seuraajamäärästä, tarjota jotain tiettyä tuotetta. Ja vastaanotto on aina tosi mielenkiintoinen, kun mä esimerkiksi yleensä pääasiassa kieltäydyn näistä. Ja en halua lähteä siihen, että mä markkinoin mitä tahansa, koska mä haluan vain ja ainoastaan harvat ja valitut, ne, jotka oikeasti mua kiinnostaa, niin joskus se vastaanotto on todella tyrmistynyt, että minkä takia, ja sen jälkeen sieltä annetaan sanoa, että no hyvänen aika, että sä saisit ehkä enemmän seuraajia tällä ja tällä, mutta että se, että mitä kukin sitten taas hakee sillä esimerkiksi sosiaalisella medialla, kyllä, kyllä. Tarvitaanko niitä tuhansia, satoja tuhansia, vai onko se joku eri syy, miksi ollaan siellä, mutta tämä oli tämä. Haluuko? Tässä. Itse asiassa tässä oli Ruben, Salla, Mikko ja Kristo. Oli nyt vielä nämä. Okay. Mä voin kertoa muutaman esimerkki. Otetaan vaikka muuten eläinsuojelijat. Ajatelkaa, että tässä ei ole kovin kaukana sellainen aika, jolloin eläinten suojelijoiden tiettyjä toimia kutsuttiin Suomessa terrorismiksi. Ja nythän kaikki nauraa sille ikävällä tavalla. Se on kauhealla tavalla jotenkin kornia. Turun terrori-iskujen jälkeen, mutta oli sellainen aika, jolloin luotiin mielikuva, että eläintensuojelijat ovat terroristeja. Meillä on vakava terrorismiongelma nimenomaan eläintensuojelijoiden takia. Joten siinä on teille yksi esimerkki, miten voidaan luoda sellainen mielikuva, joka menee ainakin siihen aikaan meni osittain läpi julkisuudesta, ja joka tuntuu todella kummalliselta tänä päivänä. Otetaan toinen mielikuva. No otetaan vaikka tämmöinen, tämä on kärjistys, mutta esimerkiksi meidän presidentti Sauli Niinistö myi itsestään sellaista mielikuvaa, että
hän on hirveän kansainvälinen tyyppi. Ja siihen hänen ainoa mahdollisuus tietenkin on tavata kerran elämässään Putin ja toisen kerran Trump. Silloin hän näyttää kansainväliseltä. Mutta jos te tutkitte esimerkiksi kuinka paljon BBC hänestä kirjoittaa tai Financial Times, niin eihän nyt mikään ihan sellainen kansainvälinen tekijä ole kuin joskus täällä Suomessa hänen luomansa, itse luomansa mielikuvan perusteella tuntuu. Tämä on mielenkiintoista, että minkälaista mielikuvaa toimittajat saattavat myydä sen takia, että he haluavat myydä draamaa. Otetaan tämän päivän Iltalehdestä esimerkki. Eikä ole ainoa muuten esimerkki samasta henkilöstä, kun puhutaan. Siellä kirjoitetaan, että Laura Huhtasaari saattaa hyvinkin mennä toiselle kierrokselle presidentinvaaleissa. No, eihän siitä ole mitään tutkittua tietoa. Se on täyttä spekulaatiota. Minkä takia, mitä alkaa tapahtua? Uskokaa, että alkaa tapahtua niin, että media tekee itseään toteuttavan ennusteen. Toisin sanoen se, että sanotaan, että Laura Huhtasaari menee toiselle kierrokselle, niin se nyt ruokkii jonkinlaista suomalaista, tietyt mediat siis, tietyt toimittajat, tietynlaista suomalaista Trump-ilmiötä. Minkä takia saadaan draamaa ja lehdet myy? Ei mulla ole mitään sitä vastaan, että lehdet myy. Mä olen enemmän kuin tyytyväinen siitä. Mutta esimerkiksi tämän Laura Huhtasaaren kohdalla mun mielestä on hyvin kummallista, että otetaan ihan hatusta tällainen ennuste, että hän on toisella kierroksella. Ja ruokitaan itse ilmiötä. Niin, nämä tavallaan tällaiset, siis kun politiikan journalismihan on spekulaatiota silleen, mitä mä sanoisin, 55%. Se on, siis mä teen politiikan journalismia, syyttäkää minua ihan yhtä lailla, ja se on kivaa se spekulaatio, mutta tavallaan siinä ollaan, että joskus kannattaa muuten, tehkää joskus muistiinpanoja, kun joku politiikan kaikki tietävä toimittaja sanoo, että nyt käy ihan varmasti tässä näin, ja palatkaa niihin sitten myöhemmin, koska ne menee aika usein pieleen. Mutta toi on niinku ihan todellinen asia, että nyt on ihan selvästi muutamassa päivässä tai viikossa alkanut tämmöinen Huhtasaaren nostatus. Se voi tietysti perustuakin tosiasioihin, mutta niin kuin Ruben sanoi, niin me ei oikein tiedä tästä. Mutta mä haluan kommentoida tuohon, mitä Lola sanoi äsken tästä tällaista sisältömarkkinoinnista, jota tarjotaan, että mä en ehkä, no työnikään puolesta niin kuin ensisijaisesti on huolissaan siitä, jos niin kuin, taiteilijat tai viihdemaailman ihmiset tekee sellaista. Se, ehkä sielläkin olisi hyvä, että olisi tietty avoimuus ja kerrottaisiin ne pelisäännöt omilla niin kuin vaikka blogisivuilla, että mitä tämä tarkoittaa, kun mä tätä jotain siivoustuotemerkkiä täällä puffaa. Että mä oon saanut siitä rahaa, mutta mä oon vielä enemmän huolissaan tässä ilmiössä siitä, että mitä niin sanottu perinteinen media tekee. Että meillä on hirveästi yleistynyt, on kaikenlaisia kumppanuusyhteistyötä, kaikenlaisia termejä, joilla vähän hämärretään sitä, että mitä siellä taustalla niin kuin tapahtuu, että saattaa olla jollakin tiedotusvälineellä joku juttu, jossa on joku kumppanuusfirma mukana, niin kyllä se niin kuin, musta se on hirveän vaarallinen tie, että jos ei yleisölle kerrota pelisääntöjä, että tämä firma on tässä nyt sen takia mukana, että tässä on tämmöinen kaupallinen yhteistyö ja rahavirtaa näin, niin se rupeaa nakertamaan just sitä uskottavuutta, mistä tässä on puhuttu, että jos yleisö alkaa saada sen median jatkuvasti kiinni siitä, että se niin kuin ikään kuin myy itseänsä ilman, että se kertoo niitä pelisääntöjä, niin tämä on nyt monta vuotta ja kaupallisessa radiossa ollut ongelma, mutta se mun mielestä hiipii nyt vähitellen kyllä kaikkeen muuhunkin. Ja tässä mä toivoisin mediapomoilta, niin että mä ymmärrän sen ansaintalogiikan ja sen rahapulaa ja sen kaiken, että se ajaa monenlaisiin asioihin, mutta että sitten kun se uskottavuus on loppujen lopuksi median ainoa siis assetti, siis niin ainoa asia, mitä meillä on loppujen lopuksi myytävänä, tai siis sitä ei pitäisi myydä, niin meillä on se ainoa asia, se on se meidän business, ja jos me sen myydään pois, niin sitten tulee joku päivä, kun sitä ei enää ole, ja mihin se sitten rakennetaan. Et tämä on kyllä huolen aihe. Mä en itse asiassa ole hirveän huolissani siitä, että jos Atrialla katsottaisiin, että nyt olisi tosi järkevää heidän bisneksen kannalta perustaa Atria-uutiset.
perustakoot. Mulla ei mitään sitä vastaa. Siis aivan niin kuin mieli hyvin. Katsotaan, miten käy ja minkälaisia yleisöjä niin kuin tavoittaa. Ja kyllähän journalismia rahoitetaan eri tavoin. Mutta se, mun mielestä se ongelma on aina se, että yleisöä ei saa huijata. Sä et saa huijata. Sun pitää kertoa, että miten sitä toimintaa rahoitetaan avoimesti. Jos mä saan vielä vastata tähän, niin mä en ole Ylellä töissä. Mulla on sulle suora vastaus tuohon. Atrian makkarat on tosi hyviä, hinta on 100 tonnia mun Instagram-tilillä. Ja mun mielestä siinä ei ole mitään väärää. Just. Hyvä. Kristo, sulla oli vielä jotain. Täällä on ensin oli Mikko ja sitten oli Kristo ja sitten pyritään päästä eteenpäin. Joo. Me jatkuu ilta vielä, mutta teidän vielä näihin. Joo, tähän oli, meillä oli tämä vierailijakysymys, että pitääkö medialalan valtaa, että se olisi varteen otettava, niin minusta se on täysin yksiselitteisesti, että näin on. Ja sen takia olen pikkusen ehkä skeptisempi kuin täällä kaaren toisessa laidassa, että jos me ajatellaan tuommoista vaikka tyypillistä blogia, joka saattaa olla niin kuin hyvä kanava kommunikoida, mitä sä ajattelet ja mitä sä haluat ehkä muidenkin ajatella, niin se on silleen, että ehkä 99% niistä blogeista niin kukaan ei seuraa tai lähes kukaan ei noteraa. Se on, niin on valtava piikki, että jos sä oot niin mediapersona tai jotenkin muuten toimittu, niin sua seurataan. Sitten toinen, mikä tuli vähän tähän Lolaan, musta oli vähän nostalgisen kuulonen, että olisi semmoinen kanava, joka kertoisi meille niin totuuden, että se, toivottavasti se Yleltä, ja mä oon kuullut näitä hyviä journalistisia periaatteita, siellä niitä vaaditaan, mutta nyt saanko tehdä yhden yleisön aktivointikysymyksen, kuinka moni on tietoinen konservapiidiasta. Että saa niin käsi ylös, joka on niin konservapiidian seuraaja. Lanssi oli kyllä, Valkonen on ei. Eli ei. Ja mä just tänään sen tsekkasin, että se on tämmöinen Wikipedian kilpailija, joka on tämmöinen republikaanian, se on semmoinen Harvardin käynyt kaveri, joka kannattaa näitä konservatiivisia arvoja, ja siellä on 500 miljardia viittausta, eli se on vähän enemmän kuin se 100 000, joka on sekin tosi paljon, mutta nyt meillä on 500 miljardia viittausta. Eli se on niin tärkeimpiä informaatiolähteitä. Sitten kun mä katsoin, että minkälaista tietoa siellä välitetään, niin esimerkiksi niin ilmastonmuutos on yksi tämmöinen hakusana, ja ilmastonmuutos, ensimmäinen määrittelylause kuuluu, että se on tämmöinen liberaalien keksimä niin virhesana, niin sille, jota ennen sanottiin niin ilmaston lämpenemiseksi, global warming. Ja siellä oli myös toinen, tuli tämä Laura Huhtasaari-keissi, siinä oli niin kuin välkky, että se oli semmoinen uutinen, että nyt on sitten, että toi Hillary Clinton ei enää asetu niin kuin vuoden 2020 presidentinvaalien ehdokkaaksi. Ja se linkki meni suoraan johonkin niin kuin juttuun, mutta ei niin kuin mitään takeita muuta kuin, että todennäköisesti se ei pidä paikkaansa, mutta että kun 500 miljardia ihmistä, niin kuin ne opetetaan niin kuin nyt seuraavat 3 vuotta uskomaan, että se Hillary ei mene sinne, niin sillä saattaa olla pieni vaikutus niin kuin meidän käyttäytymiseen ja äänestys. Tuloksiin. Sitten Kristo. Mikko on nyt 2 kertaa viitannut sillä, että kaaren täällä päässä. Ja jos mä jotain inhon... en mä tiedä mitä, koska niinku, jos mä jotain inhon, niin keskellä olemista. Et, niin, no, en ota kantaa keskustaa, huono puolue. Mutta se, mikä on iso juttu sen agendalle asettamisvallan lisäksi, mihin Mikko viittasi, minkälainen valta medialla on jonkinlainen, niin kuin, onko tämä mun mikrofonin kappaa? On. Eli on sellainen niin kuin keskustan asettamis, että saattaa olla toimittaja, että mietitään vaikka jotain niin kuin, vaikkapa lääketieteellistä hoitoja, vaikuttavuutta, ja toimittaja marssittaa studioon homeopaatin ja lääkärin. Ja ihmiset sitten ajattelee, että okei, niin tässä on nyt tämä tieteellinen tieto, ja tässä on tämä niin kuin, homeopaattinen tieto, ja se totuus on varmaan jossain siinä keskellä. Et molemmilla on niin oma näkökulmansa. Tähän on näitä näkökulmia ja tulkintoja, mitä sä tässä niin kuin edustat. Tai sitten sanotaan olla, että Atria maksaa sulle 100 000 ja sä kehut niiden makkaroita. Kustantaja julkaisee lastenkirjan, jossa selataan niin kuin maaseudun eläimiä, että siellä käyskentelee kasvosumeilla kasteisilla niityillä ja kukot kuopsuttelee tunkiolla, ja tällä tavalla niin kuin luodaan mielikuva siitä, että minkälaista maaseudun siis moderni eläintuotanto on. Sitten toisella puolella me saatetaan julkaista niin kuin valokuvia, että tällaista on niin kuin sikaloissa. Ja sitten, koska ihmisethän,
jos jotain niin kuin, niin ei halua uskoa, että suomalaisessa eläintuotannossa olisi jotain vikaa, koska me kaikki, no melkein kaikki kulutetaan niitä tuotteita. Ja jos me uskottaisiin, että nyt siellä sikalassa oikeasti näyttää siltä, kun siinä valokuvassa näyttää, ja valokuva, jonka mä olen siis itse ottanut, jonka takana mä tietysti joudun sen takia seisoon, niin se vaikuttaa sillä, että joutuisi niin kuin oikeasti kyseenalaistamaan omia ajatuksiansa ja joutuisi ehkä muuttamaan omia kulutustottumuksiansa, niin sitten etsitään sellainen niin kuin, helpoin mahdollinen tie olla uskomat sitä valokuvaa. Ja se on tietysti se niin kuin keskitie, minkä se media sitten tarjoaa. Että tässä on nyt tämä Atrian mainos ja tässä on nämä valokuvat ja sitten ihmiset uskoo, että se totuus on varmaan siellä keskellä ihan samalla tavalla kuin se homeopatian lääkärin tapauksessa. Mm. Että tämä on sellainen niin kuin, median... Mun mielestä ehkä tällaisessa NS-totuuden jälkeisessä ajassa sellainen tavallaan niin kuin uudenlainen vallankäyttötapa. Kiitoksia. Nyt mennään eteenpäin. Ja yleisökysymys. Valmistautukaa vastaamaan kysymyksiin. Tässä on viitattu sosiaaliseen mediaan. Jakaako sosiaalinen media ihmiset erilaisiin kupliin? Kyllä tai ei? Ja... Kyllä, oranssi, ei valkoinena. Kyllä, hallitsee. Mitäs Mikko, millaisia riskejä sä näkisit tällaisessa ilmiössä? Kiitos. Ennen kuin mennään, no riskit on tietysti jotenkin selkeitä, että jos se ihan hirveästi polarisoituu, niin eihän siitä kovin rakentavaa yhteiskunnasta keskustelua ja päätöksentekoa synny, että se synnyttää erilaisia konflikteja ennen pitkää. Mutta semmoinen tästä polarisaatiosta, niin mä luin semmoisen hiljattain tehnyt, semmoinen amerikkalainen journalisti Chris Mooney on kirjoittanut tämmöisen sukelluksen republikaanisiin aivoihin. The Republican Brain, The Science of Not Believing in Science and Reality. Ja sillä on hurja väite siitä polarisaatiosta. Siis sillä on semmoinen, ne on tehnyt valtava, siis se on oikeasti herättänyt paljon kiinnostusta, että miten voi olla, että esimerkiksi ilmastonmuutos, että että koko tiedeyhteisö pääosin niin kuin pitää sitä niin kuin täysin kiistattomana, niin sitten niin kuin valtaosa republikaaneista kuitenkin hyvin suuri osa kyseenalaistaa. Tätä on tutkittu erilaisilla psykologisilla kokeilla, ja niissä on huomattu, että todellakin republikaaniset ja liberaalit aivot toimivat hieman eri tavoin. Mä mietin, että uskallanko mä itse tuoda tutkijana tämmöisen niin pointin. Ja nyt mä sen toinen. Kai mun on pakko sitten sanoa, että siinä oli tämmöinen ajatus, että se republikaaninen niin kuin ihmistyyppi, se on tämmöinen hierarkis-individualistinen niin kuin maailmankatsomus, joka pyrkii niin kuin siihen on niin kuin ihmistyyppi, jolla on tosi tärkeää niin kuin säilyttää se tietty niin kuin rytmi ja hallittavuus ja tietyt niin kuin instituutiot, kun taas liberaalit, niiden tapa hankkia ja käsitä tietoa, että ne haluaa niin kuin koko ajan rikkoa rajoja ja tutkia ja kyseenalaistaa omat niin kuin käsityksensä. Ja tästä on niin kuin yksi esimerkki vaan, että miten tätä on tutkittu, on, että näytettiin John Kerryn ja George Bushin niin kuin ristiriitaisia lausuntoja. Toissa muun muassa John Kerry ehdotti, että eläkeläisten eläkkeitä pitäisi leikata, ja sitten hetken päästä se kiivasti vannoi, että niitä niin kuin missään nimessä leikata. Ja sitten George Bushilla vastaavasti oli ilmastonmuutokseen liittyviä ristiriitaisia väitteitä. Sitten kysyttiin näiltä republikaaneilta ja konservatiiveilta niin, että onko teidän mielestä tässä jotakin epäloogista näissä jutuissa. Ja yllättäen, niin kun sekä republikaanit että nämä demokraatit, niin ne näkivät tässä vastapuolen ehdokkaassa suurta ristiriitaa, mutta sitten kun tultiin omaan ehdokkaaseen, niin pääsääntöisesti konservatiivit eivät nähneet, vaan ne lähti rationalisoimaan, että siinä täytyy olla jotain vikaa siinä jutussa, kun taas liberaalit helpommin hyväksy sen. Eli tämä vielä niin kuin se jopa niin, että mitä paremmin koulutettu konservatiivi on, niin sitä tiukemmin pitää kiinni omista niin kuin katsomuskannoista. Eli tämä on vaan silleen niin kuin kiinnostava niin kuin tiedon vastaanottajana, että kun tämmöisiä lainalaisuuksia tiedetään, niin on hyvin helppo niin kuin tavallaan ruveta niin polarisoimaan entuudestaan, hoitaa niitä
tiettyjä perusarvoja, ja se on niin ihan saletti, että tämmöistä konservatiivia tai MV-lehdet Suomessa, niin ne pystyy niin helposti soittamaan niitä kelloja, jotka viittaa näihin niin perusarvoihin, mutta hyvin mielenkiintoista, ja ehdottomasti niin on polarisaatiosta näyttöä, että se toimii. Kyllä. Lola, susta oli... Joo, kiitoksia mielenkiintoisista keskustelun avauksista. Kun puhutaan nyt tästä mediakuplasta, niin mun tekee mieli vähän testata, että minkälaisessa kuplassa elän minä ja millä tavalla te reagoitte siihen. Tässä eräänä päivänä, eikä ole kuin 2-3 päivää takaperin vai näin poispäin, niin Hesari uutisoi hyvin suuresti yhden suomalaisen hallituspuolueen politiikon esityksen siitä, että Suomeen tarvitaan sotaharjoitukset, suuret sotaharjoitukset. Mä olen sen ikäinen ihminen, että mulla tulee jotakin siitä mieleen, miten näitä mielikuvia niin kuin tehdään ja miten meidän ajatusmaailmaa ohjataan. Kiinnostaisi kuulla, mitä nuoret ihmiset täällä ajattelevat. Tuleeko teille semmoisesta otsakkeesta ja mitä mieleen? Ei. No Jussi. Nuoriso, kun kokee olevansa nuorisoa panelisteita, niin varmaan vastaa. Mitä Jussi, aloita sä. Kärtsy, mä oon tosi otettu, että sä pidät mua nuorisona. Niinpä. Totta kai. Mä en usko, että tässä salissa istuu ketään, joka olisi sitä mieltä, että meillä ei pitäisi olla resursseja maanpuolustukseen ja pitää siitä huolta. Mä koen, että joka ikinen tässä maassa kokee sen, että meillä pitää olla valmiudet siihen, ja se ei varmasti tule onnistumaan, jos ei sitä harjoitella. Ja totta kai siinä voi olla niin kuin 1% siinä vastauksesta semmoista pientä kukkoilun halua, että kyllä me täällä osataan ja meillä kyllä täältä tulee ja lähtee. Lisää nuorison kommentteja. Vikaset vastaukset otetaan. Salla. Mä olen 57-vuotias nuori. Mä sanoisin, mitä mulle tuli mieleen siitä. Kieltämättä siitä tulee mieleen hyvin helposti hälytystila tai valmiustila, joka esimerkiksi mun sukupolven ihmisellä tarkoittaa sitä, että tilanne on jotenkin, niin kuin, että nyt on tapahtumassa jotain äkillisesti sellaista, että meidän pitäisi olla erityisen jotenkin varovaisia. Sitten mä sanoisin tästä kuplasta yhden henkilökohtaisen esimerkin. Viime keväänä, kun tuo Yle Kohu oli kovimmillaan, niin mä olen aina silloin tällöin tuolla somessa, ja silloin mä olin aktiivinen. Ja kun Facebookin algoritmi tietenkin valitsee mulle tiettyjä juttuja, ja mun kaveripiiri on tietynlainen, niin mä oletin, että tämä koko Yle Kohu on sellainen, että kaikki aamulla nousee ylös Suomessa ja miettii ensimmäisenä, että mitäköhän niille toimittajille kuuluu. Kunnes mä aloin keskustella taksikuskien kanssa, huomasin, että ei niitä kiinnostanut pätkääkään. Ja hyvin nopeasti, ilman että itse huomaa, niin siellä tapahtuu sellainen ilmiö, joka liittyy myös siihen, että haluaa, mäkin haluan sellaista informaatiota, joka vahvistaa mun omaa kantaa. Mä huomaan, että siellä hyvin nopeasti käy niin, että on hyvin vastenmielistä mennä katsomaan sellaisia mielipiteitä, jotka on niin sanotusti vääriä, ellei sitten halua saada nopeita tunnekiksejä, joka saattaa myös olla niin kuin intressinä. Ja tämä tapahtuu niin helposti siellä, että mä olen tehnyt itse sen ratkaisun, että mä en ole siellä nyt ollenkaan. Mä luen vaan kirjoja kotona. Enkä voi huonosti ollenkaan. Mä mielellään vastaan vielä lisäykseen tuohon. Tämä kupla, sehän lähti vähän siitä, että sosiaalinen media vie ihmiset kuplaan, mutta kysymyksen esittäjä puhui nimenomaan Hesarin artikkelista. Sehän on ihan täysin eri asia. Jos mä haluaisin saada lisätietoa ja faktaa jostakin, mistä tahansa asiasta, ei mulla tulisi mieleenkään mennä kenenkään mun friendin Facebook-sivuille tutkimaan sitä lähdettä. Joo, tässä, okei. Koska DJ, anna mulle musaa.
Fatu, kiitos loistavasta vedosta. Tämä on raikas hengähdys tähän raskaaseen mediapuheemiseen. Sä olit tänä vuonna mukana Voice Finlandissa, Red Raman tiimissä. Siellähän minä. Oikeassa. Nousit rytinällä sieltä julkisuuteen. Millainen fiilis sulle jäi tästä Voice Finlandissa? Oliko siitä hyötyä uran kannalta? No mulla on vähän ristiriitaiset fiilikset. Mä olin aika sinisilmäinen, kun mä sinne menin. Ja yritin ehkä snadisti mennä sieltä, mistä aita on matalin. Koska onhan se niin kuin tosi hyvä reitti päästä laulamaan ja tehdä sitä työkseen. Mutta saatiin näyttää siellä sellaiselta kiltiltä kirkkotytöltä ja mut tuotiin esiin laulavana metrokuskina. Oliko siellä jotain ihmisiä, jotka halusi nimenomaan ohjata sun niin kuin ulosantia tähän suuntaan? Joo, kyllä. Leikkaajathan se teki hirveän hienosti. Okay. Mä haluan, että mut muistetaan muunakin kuin laulavana metrokuskina. Enhän mä ole enää metrokuski, kun minä teen tätä. Jee! Yeah. Hyvä Fatu, kiitoksia. Raikastusta. It's not safe to hope for the best video. Without preparing for the worst. Our object is not aggression. We need not become militaristic. But we must keep our army, our navy, our air force at ready strength. We must back up our team for security. Well, I guess there's nothing for us to worry about. We're the ones that have the bomb. The atom bomb explodes again in the headlines of the world. In Washington, the chairman of the Joint Congressional Committee on Atomic Energy, Senator Brian McMahon, gives his reaction to Russia's possession of the bomb. This is no time for hysteria. This is no time for panic. This is a time for a calm reflection on the political and military implications of this transcendent event. Everybody's worried about the atomic bomb, but nobody's worried about the day my Lord will come, when he'll hit great God Almighty like an atom bomb. When he comes, when he comes. While the suit is made of this material, inside this layer is a shredded lead, a resistance against atomic rays. Okay, Richard, on your way to the air raid shelter. Everybody's worried about the atomic bomb, but nobody's worried about... No niin, tämä oli pätkä elokuvasta Atomic Cafe. Se on vuonna 1982 koottu kylmän sodan aikaisista atomipommia käsittelevistä yhdysvaltalaisista propagandafilmeistä ja tehnyt tämän koosteelokuva. Ovat kooneita tuottaneet Kevin ja Pierce Raffigee sekä Jane Leader. Elokuvassa on koottu elokuva on koottu vanhoista materiaaleista siis, ja sitä on kutsuttu radioaktiiviseksi mustaksi komediaksi. Voiko tämän tyyppinen, ikään kuin onko tämä propagandaa, voiko tämä olla tänä päivänä mahdollista? Aloitan vaikka Ruben. Mä muistan, että mä oon 80-luvulla nähnyt tuon filmin. Ja sehän oli jonkinlainen musta satiiri propagandafilmeistä, aikaisemmista propagandafilmeistä. Vuoden 84 alla tietysti. Joo. Hyvä, kun tässä menee muisti tässä iässä. Voiko tehdä jotain samanlaista? Totta kai voi tehdä tänä päivänä jotain samanlaista. Mutta silloin, kun 80-luvulla, kun tämä filmi esitettiin, niin konteksti tai ikään kuin miten silloin Suomessa esimerkiksi useimmat ihmiset hahmotti maailmaa, on aivan erilainen tilanne kuin nykyään. Silloin vallitsi vielä jonkinlainen sellainen kylmän sodan ikään kuin logiikka. Maailma näytti, voi olla, että mä oon vähän nostalginen, mutta mä en mitenkään romantisoi sitä aikaa. Maailma näytti selkeältä. Nyt me ollaan, siis ainakin noin näennäisesti,
oli selkeät vastapuolit. Nyt me ollaan sellaisessa tilanteessa, että moni ihminen varmaan miettii, että esimerkiksi sitä, miten globaali talous vaikuttaa heidän mahdolliseen työpaikkaansa, mitä on nämä talouden syy- ja seuraussuhteet. Tästä maailmasta on tullut aika kaoottinen, tai se näyttäytyy ainakin paljon kaoottisemmalta. Ja mitä silloin tapahtuu? Ihmiset keksii, kun siihen aikaan, kun tämä filmi tehtiin, tarinoita oli julkisuudessa aika vähän. Informaatiota oli paljon vähemmän kuin nyt, kun meillä on netti. Niin ihmisethän puolustautuu tätä informaatiohyökyä, näitä loputtomia erilaisia tarinoita vastaan eri tavoilla. Yksi tapa on se, joka johtaa Trumpiin, että kun maailma on moniselitteinen ja hämmentävä, ja ei pysty oikein itse seuraamaan sitä, miten talouden vuorovaikutussuhteet vaikuttaa globaalin talouden suhdanteet omaan työpaikkaan, niin keksitään joku salaliittoteoria, keksitään selkeitä vihollisia. Ja itse asiassa yritetään palata sellaiseen maailmaan, joka vähän vallitsi tohon aikaan, että on hyvin yksinkertainen hyvä ja hyvin yksinkertainen paha. Ja ihmiset haluaa ikään kuin kontrollin elämäänsä nykyään, muun muassa salaliittoteorioilla tai sitten sellaisilla muilla yksinkertaisilla tarinoilla. Esimerkiksi Suomessa Niinistö tulee ja pelastaa meidät. Tämä usko presidenttiin. Onko muilla jotain näkemyksiä tähän? Joo, mä olen ihan samaa mieltä kuin Ruben, että kyllähän tämmöisen voisi tehdä, mutta kun elämme tätä aikaa, niin kohuhan siitä seuraa, että se on vähän niin kuin oli, Suomessa oli tämä Suomen marsalkka tai musta marsalkka elokuvat. Siinä vaiheessa, kun mennään niin kuin, ikään kuin kansakunnan pyhiä arvoja vähän testaamaan ja ronkkimaan. Mulle tästä leffasta mieleen, mä olin hiljattain Tokiossa, oli tämmöinen tieteellinen konferenssi. Ja sitten kun mä olen niitä samoja japanilaisia eri puolilla sitten kuullut, niin niillä aina juoksee semmoinen paneeli, jossa ne käytetään niin Hiroshiman juttuja läpi. Et siinä ei niin paljon ole naurun aihetta niissä. Että se on niin ihan modernia tutkimusta juoksee, mutta se on niin sen kansallisen trauman ympärillä. Sitten käydään niin eri näkökulmista. Et siinä, niin kuin, että kun se, tavallaan elämme niin sillä lailla modernia aikaa, että tämä leffa niin tietysti menisi jakeluun ja se kohu olisi niin välitin siinä ja so what, mutta että se on se silleen niin dramaattisesti muuttunut se aika. Mutta mitä eroa on sitten propagandalla ja valeuutisella? Salla. Salla. Pitääkö olla oikea vastaus? Vastaus. ajattelin tuohon vielä tuosta filmistä sanoa, että tavallaan kun ihmisten koulutustaso on noussut ja maailmassa just sitä tietoa on tarjolla niin paljon, että se kyky kyseenalaista on niin paljon suurempi nykyään ihmisille, että en tuon kaltaista tavallaan, siis ainakaan siinä mielessä, propagandamielessä niin kuin tehtäisi. Se vaikuttamisen tavat on niin kuin paljon hienosyisempiä ja nyt mä oon tosi paljon viime päivinä miettinyt sitä, että tippuuko media kärryltä siinä, että kun meillä on ollut, me ollaan tavallaan totuttu siihen, että politiikassakin on joku semmoinen tietty niin kuin sisäinen logiikka ja politiikan journalismissa ja miten asioita esitetään julkisuudessa. Ja nyt sitten kun mä katsoin viime viikolla tätä perussuomalaisten, oli tämä kannanotto, jossa puoluejohtajat yhdessä sitten halusi todeta, että syyttömiä ei saa syyllistää ja niin edespäin. Ja sitten siinä yhteydessä myöhemmin kerrottiin siitä, että taustalla oli ollut tilanne, jossa perussuomalaiset ei ollut halunnut tätä niin kuin rasismin tuomitsemista siihen lausuntoon ja ympäripyöreyskin taisi liittyä siihen perussuomalaisten rooliin. Niin mä sitten katsoin, että he ei suostu tuomitsemaan rasismia, niin se on itse asiassa jo askel eteenpäin. Että aikaisemmin hän selvästi tuomitsi rasismin ja sitten yhtä voimakkaasti korosti, että he eivät missään nimessä ole rasisteja, eivätkä hyväksy rasismia ja luoja paratko, jos joku heitä sellaisesta syyttää. Että tavallaan, ja sitten mä katsoin, että Laura Huhtasaari jakaa Twitterissä kaikki mahdolliset hänestä tehdyt jutut, vaikka äkkiä katsottuna minusta tuntuisi, että kaikki eivät niistä ole ihan edullisia hänelle. Mutta ollaan menty niinku sellaiselle toiselle kierteelle jo, että nyt musta tuntuu, että niinku nyt
perussuomalaiset tässä uudessa muodossaan ja presidentinvaalien yhteydessä ehkä myös niin kuin ampuvat tosi kovilla kaikkea, mikä liikkuu, ja huomion herättäminen on niin kuin tärkeämpää kuin se, että onko siinä presidentillistä arvokkuutta tai jotain muuta tämmöistä ennen vanhaa. Et se on niin kuin sellaista vaikuttamista, jota en mä tiedä, mä mietin politiikan journalistina, että pitää vähän miettiä, että miten sitä mediassa käsitellään. Eli propaganda versus valeuutinen. Tähän päästään hyvin sitten kiinni. Onko jollain, haluaako joku kommentoida tätä? Mä elin nuoruuteni valeuutisten varjossa. Koko mun nuoruuden ajan Neuvostoliitosta tehtiin virallista propagandaa suomalaisissa tiedotusvälineissä. Että kun nyt puhutaan niin sanotusta faktojen jälkeisestä ajasta, niin faktoja myös edelsi joku aika. Mä en tiedä, milloin ne faktat sitten on oikein ollut. Se oli tosi lyhyt pätkä, se melkein huomenna. Se, missä kulkee valeuutisen ja propaganda, tai mikä on valeuutinen, niin... Voidaanko Suomessa puhua niin kuin median valheesta ylipäätänsä? Siitä yleensä puhuu, siitä median valheesta, puhuvat nimenomaan perussuomalaiset ja maahanmuuttokriittiset voimat. Ja heidän tarkoituksenaan on niin kuin... Miten sanoisi, tällaiselta liberaalilta ja kriittiseltä medialta niin kuin viedä kaikki uskottavuus. Ja siinähän on, heidän ajattelutapansahan on seuraava. Ensinnäkin on olemassa salaliitto. Toiseksi on olemassa, ei ole enää mitään oikeastaan... Niin kuin, yksimielisyyttä siitä, mitä ne faktat on. Hän on valmiita kiistämään, hän niin kuin ajattelee näin, että jos ollaan heidän kanssa eri mieltä, niin silloin on, täytyy olla kysymys valeuutisoinnista ja salaliitosta. Ja jos se ajattelu on tällä tasolla, niin se dialogi on aika vaikeaa. Sitten mä sanoisin yhden asian, että kun tässä on nyt haluttu, että syntyy jonkinlainen dialogi ja meillä ei synny sellaisia kuplia, mistä aikaisemmin puhuttiin, tässä esimerkiksi maahanmuuttopoliittisessa keskustelussa, ja että me saataisiin jonkinlainen rauha aikaan tässä maassa, niin kunhan unia näette. Ja syy on seuraava, nimittäin mistä me itse asiassa puhumme, kun me puhumme tästä maahanmuuttopolitiikasta, missä somessa ja tiedotusvälineissä taistellaan. Siinä taistellaan suomalaisen identiteetin määrittelystä ja suomalaisuuden määrittelystä. Ja silloin, kun me puhutaan tällaisista identiteettiasioista, niin lyödäänkö vetoa, että me ei tulla olemaan siitä tulevaisuudessakaan ollenkaan samaa mieltä kantasuomalaisten kesken. Joten on ihan turha kuvitella, että tämä juopa sillä tavalla niin kuin kuroutuisi umpeen. On kerta kaikkiaan niin erilaiset käsitykset siitä, mikä on Suomen identiteetti. Kriston vuoro ja sitten Mikon vuoro. Ja sitten mä luulen, että me kysytään Lolalta ja Jussilta yksi kysymys. Joo, juuri näin olin ajatellutkin. Mutta ensiksi Darling. Kristo, sitten Mikko. Tuossa maahanmuuttokeskustelussa on nimenomaan tällä hetkellä on niin, että on olemassa sellainen tietynlainen kupla, joka ehkä nyt noudattaa tätä konservatiivisen aivon logiikkaa, ja joka on valmis uskomaan tavallaan niin kuin mitä tahansa siitä asiasta, kunhan sen voi jotenkin kääntää mukavasti vihamieliseksi. Ja ei se mun mielestä niin kuin hirveästi ero tuollaisesta propagandasta, mistä se on ollut kysymys. No, Mikko? Joo, ehkä mun on kanssa helppo jakaa tämä niin kuin identiteetti puhe siinä, että, siitä, että se on kaikkein vahvin tapa viestiä ja se on meille tärkein perususkomusten laji, mitä me ollaan ihmisinä tai mitä me ollaan niin kansakuntamme jäsenellä tässä. Mutta sitten mä ehkä semmoisen pienen, kun mä alussa sanoin, että mä oon näkerellyt ja nikerellyt näiden niin sanotun puntaroivan demokratian keinojen kanssa. Mulla on semmoinen tutkijakollegani Harri Raisio on järjestänyt sisäministeriölle ympäri Suomea semmoisia keskusteluja tästä maahanmuuttokysymyksestä, niin sieltä mun mielestä on pientä vihreää valoa, että se keskustelu saattaa olla niin jotain aivan pienen pientä saavutettavissa, ja mun mielestä se lisäsi ne keskustelut
yhteisymmärrystä muun muassa semmoista kysymyksestä kuin esikotouttaminen. Eli ennen kuin myönnetään turvapaikanhakijoille oikeus olla täällä, niin pystytään aloittamaan jonkinlaista esikotouttamistyötä siinä toivossa, että jos ne sitten pääsee tänne, niin niillä on jotain valmiuksia, tai jos ne pääsee, niin ne on ainakin viettäneet sitten aikaansa jotenkin muuten kuin laitostumalla. Ja sitten toinen semmoinen suuri yhteisymmärrysteema oli, että sitten ne pitää häätää täältä, kun jos tulee kielteinen turvapaikan päätös, niin jopa ne kaikkein liberaaleimmatkin on valmiita kuitenkin toimittaa ne pois. Että tavallaan näin identiteettikysymyksiä, mutta että pystyisi tämmöisiä konflikteja, joita tässä varmaan lähivuosina meille enemmän tulee nyt valitettavasti monesta syystä, niin mun mielestä niitä pystyy pikkusen tälleen ja on välttämätöntä mun mielestä yrittää käsitellä. Nyt me mennään identiteenttiin siinä mielessä, että sekä Lola että Jussi 69 on hyvin vahvasti ikään kuin tämmöisiä mediapersoonia. Ja se on, niin kuin te olette itse tehneet itsestänne myös niin kuin tavallaan sen, siitä on tullut teidän ammatti. Teillä on ammattitaitoa tiettyihin asioihin, mutta te tarvitsette sitä julkisuutta. Ja se kysymys kuuluu, että se julkisuuskuva, joka teistä annetaan tai on haluttu antaa, kuinka totuudenmukainen se on? Ja onko vuosien varrella peräti suorastaan valehdeltu ikään kuin teidän joistakin niin kuin asioista tai ominaisuuksista tai jostakin muusta? Jos siinä oli kaksi kysymystä. Mistä aloitetaan? Ihan kummasta vaan. Onko totta julkisuuskuva? No kyllä se Jussi 69 lehdessä ja kyllä se on aika lailla minun mielestäni sama jätkä, mitä mä oon kotona. Kotona mulla ei ole sitä 69-liitettä siinä ja media on annan niin kuin aika rehellistä kuvaa. Tietenkin jätän tietyt asiat pois, koska mä oon mediassa, mä en ole siellä huvikseni, että on siistiä olla mediassa julkinen, vaan siksi, että se on mun työkalu myydä ja edesauttaa mun niin kuin erilaisia duuneja ja saada asiat menemään eteenpäin. Ja onko musta valehdeltu? On, monta kertaa. Mutta ne on lähinnä näitä roskalehtiä ja mä oon niin kauan ollut alalla, ettei se mua häiritse enää ollenkaan. Niin kauan kuin se ei satuta mun läheisiä tai mun perheenjäseniä tai muita. Ja tuohon nyt jos vielä lisää, niin pääasiassa suurimmaksi osaksi mä annan kuitenkin haastatteluja ihan muualla kuin Suomessa. Ja meidän yhtyeessä on tullut se jostain syystä semmoinen juttu, että minusta on tullut semmoinen, että mä oon se jätkä, kaikki tietää, mutta kukaan ei tiedä mitä mä teen. Joten olemme päätyneet siihen tulokseen, tai aina kun julkaistaan levy, niin Suomessa mä en anna yhtään haastattelua, koska se menee niin, että ne käy läpi ne tietyt kysymykset, millainen levy, bla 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 bla. Sitten viimeinen kysymys, että onko sulla tyttöystävä. Ja sitten se on joka se kerran ne samat vastaukset täytyy kirjoittaa. Ja mä huomioin, vähän eri tavalla. Viime levy, kun me julkaistiin, niin silloin mä tein vain joku 20-30 haastista. Yksi heistä, Arto Nyberille kiitos, kysyi musiikista liittyen siihen levyyn ja mä kättelin ja kiitin häntä tosi paljon, että oli todella raikas haastattelu, koska kaikki muut käsitteli näitä. Joo. Parikymmenen vuoden aikana kans, niin sanoisin, että se palaute, minkä yleensä kuulee, kun ihmiset tapaa henkkoht, niin sanoo, että sä oot ihan erilainen kuin mikä sun julkisuuskuva on, koska pohjautuu varmaan siihen, että mä oon aina ollut hyvin sanavalmis, innokas kertomaan mielipiteitä hyvässä ja pahassa, ja niistä on ollut tosi herkullista niin kun saada aikaiseksi lööppejä, keskusteluavauksia, semmoista pitkäkestoista lehtien myyntiä, monta lööppiä, kun tulee vastineita sieltä ja täältä, ja katsotaan vieläkö toi vastaa, jos mä vähän väritän tätä vastaisko toi vielä. Siitä on saatu tosi monta semmoista hyvää herkullista keskustelua, ja mä oon ollut sen takia medialle semmoinen hyvin niin kuin ns. Toivottu herkullinen hahmo monesti, ja en halua olla semmoinen hahmo, koska en oikeasti ole sellainen kyllä siviilissä, mutta silti mulla on vankat mielipiteet. Mutta on myöskin valehdeltu, ja on valehdeltu yhden kerran tosi isosti, ja se oli semmoinen, joka myöskin aiheutti ihan todella paljon, sanon rehellisesti, helvetillisiä ongelmia muun muassa niin kuin ex-aviomiehelle. Se oli paha, että muuten periaatteessa, jos valehdellaan, niin joo, okei, mä oon tosi semmoinen
haluan, niin kuin, haluan, että asioista puhutaan niiden oikealla nimillä, eikä kestä faktavirheitä. Tarkistan kaikki lehtijutut ja tuun hulluksi, kun niissä on edelleen jotain faktavirheitä lähtien, niin kuin, lähtien syntyperästä tai niin kuin iästä tai ihan mistä tahansa ammatista, mistä tahansa. Mutta tota, sitten kun siellä on jotain sellaista, joka koskettaa sun lähimmäisiä, jotka ei ole millään tavalla itse niin kuin, siis hakeutuneet ja joutunut vaan siinä sivussa kohtaamaan julkisuuden jollain tavalla, niin siitä mä suutun tosi paljon ja olen joutunutkin suuttumaan ja selvittämään erinäisiä asioita, mutta tota, sanoisin, että se kuva, mikä musta on, niin se on huomattavasti värikkäämpi, se on huomattavasti sellainen, ehkä en uskalla sanoa tässä tilanteessa yhtä sanaa, mutta tota, se on, musta annetaan huomattavasti kovempi kuva julkisuudessa, mitä se on todellisuudessa, koska mä haluan tietyistä asioista sanoa vankan mielipiteen ja myöskin niissä on niin paljon tunnet yleensä takana, että se mielipide joskus vähän purskahtaa ulos, niin monesti niihin pelkästään tarraudutaan, että se kaikki muu semmoinen pehmeä diipadaaba, liipalaaba jää vähän niin kuin sivuun, eli musta halutaan saada niitä niin kuin löpeä, vaan sinänsä ollut semmoinen, sen takia jonkun mielestä semmoinen kohuihminen, vaikka en sit taas niin kuin normaalisti ole huomioon keskipiste enkä mitään muutakaan, niin tota. Näin. Heidi, olisiko yleisö kysymyksen? Joo, otetaan tähän väliin yleisökysymys. Laput valmiiksi, sieltä niitä, näitä, nämä. Ja teille kysymys. Myös panelistit saavat vastata. Luotatko mediaan? Luotatko mediaan? Laput heiluu. Pienen miettimisen jälkeen meni ehkä kiikun kaakun nyt kyllä. Mä toivoisin vähän semmoista, kun media on aika laaja käsite. Et se on haluat tarkentaa tämän kysymyksen. No siis se on pikkasen eri asia, että lueks mä uutisen BBC:n sivustolta vai Lola Odusokan Facebookista. Pointti on varmaan tässä se, niin kuin, että ei mitään Lola Facebookia vastaan, mutta joo, niin. Joo, et sä edes tiedä siitä mitään. Pointti on lähinnä varmaan se, että mistä esimerkiksi yksinäinen kuluttaja voi tietää, mikä uutinen on luotettava. Joo, mä haluan niin kuin olla nyt samaa mieltä tästä, että kun minäkin olen tavallaan tässä nyt, olenko minä media vai median osa, mutta että joskus, että antakaa nyt vähän armoa, että tavallaan, että kun Lollakin ihan perustellusti edellytti tuossa alkukeskustelussa, että olisi media, johon voisi 100% luottaa, mutta kun me mediassa, jotka teemme sitä työksemme, me olemme ihmisiä ja teemme, mäkin olen tehnyt ihan viimeisten viikkojenkin sisään jutuissani virheitä, ei onneksi mitään niin kuin isoja, mutta jonkun vuosiluvun joutunut korjaamaan ja muuta, että se on semmoista niin kuin sellaista, että työ on varsinkin nyt, kun se julkaisutahti, en mä en ole ehkä esimerkki siitä, mulla on aikaa tehdä juttuja, mutta monilla toimittajilla tosi tiivis, kiivas julkaisutahti, niin tota, tavallaan suuri osa meistä varmaan kuitenkin parhaansa tekee ja yrittää ja sitten sattuu virheitä. Mutta sitten se on eri asia tietysti, jos on semmoista pahantahtoisuutta, että tarkoituksellisesti te vedetään, niin kuin johdetaan harhaa. Mä ehkä sanoisin tohon, että musta on oikeastaan aika hyvä, että tekin, jotka olette ollut niin paljon julkisuudessa, mitä olette ollut, niin te ette ole ihan tyytyväisiä mediaan. Musta siinä on, se on tiettyä, että jos kaikki artistit ja kaikki julkisuuden henkilöt, jotka julkisuudessa esiintyy, niin olisi hirveän tyytyväisiä, että minusta on aina annettu tosi kiva kuva ja se vastaa just mun omaa näkemystä itsestäni, niin mä silloin ehkä epäilisin, että media ei ole tehnyt työtään kunnolla. Mä en tarkoita puolustella niitä semmoisia juttuja, joissa oikeasti on menty niin kuin rikottu journalistin ohjeita. Mutta kun mä sanon vaan tämän loppuun, että journalismin tehtävä ei ole palvella yksittäisiä artisteja tai poliitikkoja tai muita vallankäyttäjiä, vaan journalismin tehtävä on yrittää antaa yleisölle mahdollisimman monipuolinen totuudenmukainen kuva maailmasta. Ja joskus ne tavoitteet on vähän ristiriitaisia. Mikko? Tuolla. Joo, siinä oli se kysymys, että miten yksittäinen kuluttaja voisi tietää, että onko se totta, niin nämä on hienoa. Suomessa ehkä voi jotenkin luottaa, että on journalistisia periaatteita, mutta kun ei aina sitä tiedä, niin mun mielestä mä en mitään muuta keksi kuin vertaisarviointi tavallaan eri muodoissa. Että se on se, mikä erottaa tieteellisen tiedon ei-tieteellisestä tiedosta, että meillä on vertaisarviointi. Meillä on mutta mä tarkoitan, että se voi olla niinku median suhteen niinku kaikenlaista muutakin kuin aika harvoin on semmoisia resursseja, että me laitetaan joku professorien paneeli yksittäisiä Hesari-juttuja tai konservopedian
juttuja, mutta sitten meillä on näitä niin faktabaarin tyyppisiä, tai sitten meillä on ihan, että jos sä haet itse jotakin hotellia ulkomailta, niin se saa erilaisia tähdityksiä, että se on varmaan, niin mä luulen, että se tulee niin jatkossa se kenttä varmaan kehittyy aika vauhdikkaasti, minkälaisia niin vertaisarviointipaneeleja. Meillä on myös journalismin itsesääntelyjärjestelmä, JSN niin. Ja journalistiohjeet, jotka on niin kaiken perusta. No, että, mä en tätä tai ehkä kaiken perusta, mutta kuitenkin tärkeä osa tätä. Mutta mä veikkaan, että sille on niin ikään kuin lisääntyvää kysyntää näiden journalistien omien ikään kuin itsekontrollimekanismien lisäksi. Onko niin kuin normaali kuluttajalla jotain niin kuin varoitusmerkkiä, vinkkejä, mistä voi niin kuin tietää, että joku uutinen on väärä? Ollaan. No, mulla ei ole ihan just tähän, mutta vähän tuohon äskeiseen. Okay. Siihen lähinnä viittaan, että kun monella ihmisellä, jotka esimerkiksi lukee jotain yhtä tiettyä sanomalehteä aina, vain ja ainoastaan sitä yhtä tiettyä, tai he katsoo netistä yhtä ainutta tiettyä sivustoa ja pelkästään niitä uutisia, niin itse niin kuin henkilökohtaisesti, mitä on laajentanut myös kaveripiiriin ja monille muillekin ihmisille, niin sitä, että etsii sellaisen sivuston, mikä repii mahdollisimman paljon, mahdollisimman laajalti joka puolelta uutisia, että sä et näe vaan sitä yhtä sun omaa kuplaa, mitä sä haluat seurata, vaan sä näet siitä samasta asiasta ehkä niin kuin monien kirjoittamia tekstejä, ja sitä kautta saat myöskin niitä monia mielipiteitä, ja sit sä pystyt ehkä vähän jo kahlaamaan siellä joukossa, että okei, tämä ei olekaan näin yksiselitteistä, että koska minä olen aina lukenut vaikka Iltalehteä, niin se on pakko olla totta, mitä Iltalehti sanoo, minua ei kiinnosta, mitä Iltasanomat sanoo, että sun täytyy niinku lukea sellaista jotain portaalia, mistä löydät paljon uutisia, myös ulkomaiden käsitteleviä asioita. Täällä on myös yksi yleisökysymys. Joo, mä tähän luottamuskysymykseen kysyn semmoisen, että onko tämä uutisoinnin, uutisten ja sitten tämmöisen tuotemainonnan raja hämärtymässä. Mä aloin tätä pohtimaan siitä yhden Hesarin jutun perusteella, kun Hesari uutisoi, kuinka tällainen suuri tupakkayhtiö on lanseerannut uuden tupakkatuotteen. Ja siinä sitten tietysti tämä yhtiön edustaja kehu, kuinka terveellinen tämä tuote on. Mä aloin niin pohtia, miksi Hesari kertoo uutisena tällaisesta asiasta. Ruben, sanoisitko? Mä en ole lukenut kyseistä uutista, mutta mäkin ihmettelisin sitä. Ihan syystä olet ihmetellyt. Jos kysytään, että millä tavalla itse luottaa mediaan, niin mulla on hirveän yksinkertainen, ja mun täytyy sanoa, että mä oon varmaan vähän naivi. Yleensä mä luotan kaikkeen, mitä BBC sanoo. Sitten mä luotan usein, vaikka mun Saksa on vaillinainen, niin mä luen sitä. Jos Der Spiegel sanoo jotain, niin mä luotan siihenkin. Mä luotan Helsingin Sanomaan, mä luotan Suomen Kuvalehteen. Totta kai mä väittelen niiden kanssa. Mutta kun me puhutaan tästä luottamuksesta, niin meidän täytyisi niin kuin vähän määritellä, mitä me sillä luottamuksella tarkoitetaan. Miksi sä luotat näihin enemmän kuin moi? No hyvä kysymys. Mulla on syytä ollut olettaa, että ne pyrkivät totuuteen. Ja että se, minkä ennen kaikkea, että ne noudattavat jonkinlaisia sellaisia, tämäkin saattaa olla illuusia, mutta läpinäkyvyyden periaatteita. Et mä en ole kokenut, että mä tuun niinku huijatuksi. Silloinkaan, kun mä olen eri mieltä tietyistä ikään kuin näkökulmista. Sitten mä kysyisin tästä luottamuksesta, että eihän me nyt itseemmekään luoteta ihan 100%. Ainakaan silloin, jos me ollaan niin kuin itsekriittisiä, niin eihän me nyt omiinkaan ajatuksiin luoteta 100%. Että mitä tämä tarkoittaa tämä, että minkälainen luottamus meillä pitää olla ikään kuin mediaan. Ja se, mitä nämä tietyt salaliittoteoreetikot yrittää myydä meille, sellaista niin kuin tavallaan maailmaa, jossa joko joku asia on täysin valhetta, tai se on täysin totta. Mitään ei ole siltä väliltä. Ja tämmöinen ajattelutapa, niin usein kun te katsotte, kun joku syöttää tätä ajatusta teille, niin siellä on todella aina taustalla jonkinlainen salaliitto, joka yrittää ikään kuin jymäyttää. Ja aina kun te kuulette näistä salaliitoista, niin mä lohduttaisin kaikkia.
maailma on paljon monimutkaisempi. Ei se ole niin yksinkertainen. Se salaliitto on paljon monimutkaisempi. Niin mä oon joskus kysynyt, kun joku ei epäillyt, en muista enää missä aiheessa, mutta jossain aiheessa, että sen toimittajat, suomalaiset toimittajat ovat nyt sopineet. Että, no, mä oon kysynyt, että miten se olisi niin kuin käytännössä tapahtunut se sopiminen, että minkälaisessa tilanteessa olisivat eri medioiden toimittajat tai niin kuin päätoimittajat koolla. Ja mä en väitä, että esimerkiksi joskus Kekkosen aikaa, etteikö olisi tällaista saunasopimuksia tehtykin, mutta että käytännössä niin kuin näitä tällaisia salaliittoja ei ole. Se on sitten niin kuin tietenkin totta, että voi olla, että toimittajan ammattiin hakeutuu ihmisiä, jotka ovat jotenkin vähän keskenään samanlaisia tietyllä tavalla. Ja toimittajan työ myös on sellaista, kun sä tavallaan joka päivä olet aina uuden substanssin kanssa tekemisen, joudut nopeasti perehtyä asioihin, ja se tieto, niin kuin ehkä yleissivistys siinä kasvaa joillakin enemmän ja joillakin vähemmän, mutta se ainakin työ antaa siihen hyvät edellytykset. Niin voi olla, että se vaikuttaa siihen, minkälaista journalismia meillä tehdään, mutta mä en ole ihan varma, että onko se kauhean huono asia. Ja ammattihan on vapaa. Isoimman pop-rock-bändin Beatlesin johtohahmo John Lennon oli varmaan ensimmäisiä artisteja, jotka tajusivat median mahdin ja miten sitä kautta pystyy sanomaan asioita. Tämä biisi nyt ei varsinaisesti kerro mediasta, mutta tämä kertoo elämästä. Ja tässä juuri terapia on käynyt John Lennon avaa. And make you feel small. By giving you no time to stop it all. Till the pain is so big you feel nothing at all. Well, function your soul will appear. So clever and classless and free.
Mitenkä tämä liittyy mediaan? No niin, hyvä Yle. Mä käytän mikrofonia. No niin, hyvä yleisö. Tässä te näette aidon, oikean hipdun. Tämä hipdu ja tämä liittyy mediaan sillä tavalla, että aina kun tulee semmoinen uutinen, mistä sä et dikkaa, sä luet sitä jostain tuolta valtavirrasta, niin sä läväytät tälleen sitä ruutua, niin sen jälkeen kyseinen toimittaja saa pienen tällin kalloonsa. Joo, eli mulla on tämmöinen hämähämä, joka on siis ihana. Mä laitan tämän yöllä jalkaan. Tämä on sen takia tälleen kengän muotoinen tämä hämähämä. Niin tämä tosiaan livestriimaa mun unet suoraan mun fiidiin. Siis miten siisti, mä oon saanut niin paljon tykkäyksiä. Joo, no niin. Moi kaikille. Ehkä te tunnistatte mut. Mä oon sitruuna. Mä oon blokkaaja. Ja tää on mun kaikkein. Tää on siis ihan tärkein väline. Ilman tätä mä en voi tehdä mun duunia. Elikkä mähän kirjoitan sinne yleiseen blogiin tästä mun omasta elämästä. Ja mä käyn sit haastattelemaan ihmisiä, että ne kuiskailee tänne näin niin kuin totuudet. Ja sit mä vaan imasen sisään ja puhun tähän mikkiin. Ja sitten on siellä mun blogissa. Joo, elikkä nyt hyvät kansalaiset, tänä vuonna otamme käyttöön tämän refluksin. Tämä refluksi on tosiaan joka maahan tuleva tällainen symboli. Symboli, joka muistuttaa yhdestä ainoasta totuudesta, jotta ei tule kenellekään mitään muuta mieleen niitä uutisia lukijaksen, eli refluksi käyttöön. Kiitoksia. Kiitoksia Improsiskaat. Aplodeja vielä kerran Improsiskaalle. Yes. Otetaan tähän loppuun vielä nyt semmoinen fiilistely, mitä media on tulevaisuudessa. Tässä on paljon puhuttu näistä salaliittoteorioista, joita nettiin voi kirjoittaa ilmeisesti enemmän tai vähemmän kuka tahansa. Otetaan vastapuolena vaikka sitten Saksan Die Deutsche Welle tai joku tämän tyyppinen pitkän perinteen sanomalehti. Mihin päin ollaan menossa? Jussi, aloita sä vaikka. Otetaan pikakierros. Kylläpä laitoit helpo. Niin. Mä en pysy itsekään enää perässä, niin kuin mä luulin, että silloin kun tää some tuli, että mä olin kartalla vielä, että tää on kuultu jo 10 vuotta, että jokainen ihminen on oma media. Mutta sitten nämä tubettajat, kun tuli, niin mä olin ihan kuistilla jo, että mitä helkkaria nämä 11-vuotiaat tyypit, joita seuraa kuitenkin niin kuin miljoonia ihmisiä ja heitä kuuntelee ja katselee tosi niin kuin vaikutuksien niin kuin vaikutettavissa iässä olevat ikätoverit. Media tulee olemaan entistä pirstaloituneempaa kuin se nyt on, ja se tulee muuttumaan vielä nopeammalla tahdilla kuin viimeisen 10 vuoden aikana. Mutta mä uskon, että ne mediat kyllä tulee pysymään, ja perinteinen faktoihin perustuva media tulee olemaan. Se, että on some, on tubettajaa ja on jotain tissiklikkaussivustoja, niin ei se tarkoita sitä, että koko maailman väestö olisi niin typeriä, että se olisi ainoa asia, mistä ihmiset on kiinnostunut. Okei. Joo, no jotenkin mä mietin, että
valitettavan paljon niistä on tissiklikkaus kiinnostuneita. Se on sitä kaupallisuutta, mutta mä en usko, että koko hei, anteeksi, niin. Täällä on muuten yleisöltä kommentti tähän klikkausasiaan. Onko klikkihuoraus lisääntynyt? Otsikossa siis eri sisältä kuin itse tekstissä. No jos mä voin vastata tähän, niin Ilta-Sanomissa on semmoinen, että kaikki tietää se, että luetuimmat uutiset. Niin siellä oli muutaman päivää toisiksi luetuin uutinen Obama. Se sääti jonkun aloitteen. Mä en muista sitä aloitetta. Se oli toisiksi luetuin uutinen. Luetuin oli se, että Jussi 69 kouraisi muniaan lavalla. Mutta sehän on tärkeämpi. Joo, mutta siitä tulee aika hyvin klikkauksia. Ja sitähän siellä haetaan. Jos sä katsot, moni tietää amparit.com, niin se, siellähän eihän siellä, että se, sun pitää hakea, että sä löydät sieltä yhden oikean uutisen. No on niin kuin lauseella, katsot tämän ja tämän jonkun BB-tytön rusketusraidat. Niin totta on lisääntynyt. Mun on helppo uskoa tämä. Mä oon nähnyt joskus niitä semmoisia laatikoita, miten se median huomio jakaantuu. Ja jos Jussin munat on siellä niin kuin iso, niin se tiede on siellä semmoinen pieni silmin heikiseen nähtävissä oleva kulmaus. Mihin tämä on niin menossa, niin mulla on jotenkin semmoinen tunne, että tässähän voi käydä niin, että joku tämmöinen niin korttitalon kaatuminen niin nähdään vielä. Että mulle tulee mieleen esimerkiksi se Brexit, että on syötetty niin paljon misinformaatioa ja paikkansa pitämättömiä väitteitä, että se oikeasti käy niin, että se todellisuus alkaa niin erkaantua. Että eihän me voida niin tästä niin Katrin myrskystä tai Irman myrskystäkään, niin kuin, että pitääkö se paikkansa, että se niin oikeasti on myrsky, se todennäköisesti pitää paikkansa, mutta esimerkiksi nämä taloudelliset vaikutukset, jotka nyt Brexitillä ja muilla on, niin ne on ihan vastaavallainen Irman myrsky, jotka tulee, niin kuin, että sieltä varmaan jonkinlaisia romahduksia ehkä nähdään, jotka saattaa sitten jotenkin vaikuttaa, mihin suuntaan tämä on menossa. Ja samaan aikaan mä luulen, että tämmöiset niin kuin erilaiset niin kuin faktan tarkistus niin kuin palvelut, niitä tarvitaan ja niitä tulee lisää ja se sillä lailla, ja myös tämmöinen vähän niin kuin, sanoisiko sitä nyt sitten kansalaisjournalismiksi, että se tietysti edelleen lisääntyy, että me kaikki ollaan tiedon tuottajia, mutta että se pysyisi jotenkin niin kuin kasassa, niin se luo selvästi niin kuin kehitystilaa näille niin kuin erilaisille vertaisarviointijutskille. Ola. Koska nämä kaikki väylät tuottaa sitä niin kuin NS-mediaa ja omaa sisältöä, ne lisääntyy, niin ihan selkeästi siis, vaikka faktat varmaan pysyy niin paljon kuin me voidaan todentaa, että mikä on fakta ja mikä ei, niin se semmoinen höttösisältö, sehän niin kuin kasvaa koko ajan kasvamistaan ihan räjähdysmäisesti. Myöskin johtuen siitä, että hyvin moni haluaa kertoa omasta elämästään blokkaamalla, kirjoittamalla blogia, tekemällä videoblogia, mitä tahansa, jakamalla siis kaiken maailman asiat, mitä niin kuin itse ei välttämättä ikinä haluaisi tuoda päivänvaloon, mutta halutaan kertoa ihan kaikki asiat sun jokapäiväisestä elämästä, oli ne millä tasolla kiinnostavia, jotain ne kiinnostaa, mutta että sellaista niin kuin turhaa tietoa tulee niin paljon joka tuutista, että se on varmaan se, mikä kasvaa. Ja sitten samaan aikaan niin kuin ihmiset ehkä toivottavasti jossain kohdassa myös kyllästyy siihen ja haluaa niin kuin taas perehtyä niin oikeisiin uutisiin. Reality TV niin kuin aloittamaan. Siis siitähän se alkoi, kun joskus tämä tosi TV niin kuin alkoi vyörymään, niin se oli heti semmoista sisältöä, että sitä jäi niin kuin siis jossain vaiheessa huomasin, että mä en osaakaan ennustaa tulevaisuutta, mutta menneisyyttä muistelisin sillä tavalla, tai sitä kautta vähän niin kuin tulevaankin, että vuonna 2007, 2009, 2010 ja 2011 me ollaan julkaistu, mä puhun nyt vaan omasta työstä, koska
tee mistään muustakaan, niin julkaistiin kuvia, jotka valistiin, että miltä näyttää suomalaisessa sikalassa, miltä näyttää vaikkapa turkistarhalla. Ja niistä nousi joka kerta melko iso semmoinen niin kuin media, niin kuin keskustelu, johon otti kantaa ihmiset eri niin kuin poliittisissa paikoissa. Vuoden 2011 jälkeen tuntui, että se tarina on nyt niin kuin kerrottu. Et se ei enää ole välttämättä mikään uutinen, että okei, että aktivistit otti kuvia sikatilalla ja siellä näyttää hirveältä ja sieltä kahlaa omassa ulosteessaan. Et se, se on tavallaan niin kuin menettänyt sen uutisarvonsa. Ja me ruvettiin valmistautumaan siihen, että jos meillä on, on tavallaan, tai kun meillä jatkuvasti tietysti tulee vastaavaa näytettävää ihmisille, niin meidän täytyy tehdä se sosiaalisen median kautta, koska perinteinen media ei tartu siihen tarinaan enää samalla tavalla kuin aikaisemmin. Ja kunnes nyt sitten tänä vuonna, tai pari-kolme viikkoa sitten julkaistiin kuvia, jotka oli otettu turkistarhalla. Mä en tiedä, kuinka moni näki niitä, mutta niissä oli kettuja, jotka on jalostettu ja lihotettu valtavan kokoisiksi, niin että ne ei pysty liikkumaan, niin ne silmät jää semmoista rasvapussien taakse, niin ne tulehtuu. Ja me julkaistiin ne, ja suomalainen nettimedia tarttui niihin, niin me oltiin valmiita, okay, että nyt me tehdään sosiaalisen median kampanjan, millä me pystytään näyttämään ne kuvat mahdollisimman monelle ihmiselle ja agitoimaan ne turkistarhoista vastaan. Mutta siinä kävikin niin, että ulkomainen media tarttuu niihin paljon voimakkaammin kuin suomalainen. Ja brittimedia Daily Mail ja The Sun teki niistä jutun, kiinalainen TV-kanava Dragon TV teki niistä jutun, saksalainen Bild. Ja niitä katsojia on nyt ollut niin kuin 100 miljoonaa. Ja nyt kun mä luulen, että tuo tarina on niin kuin kerrottu, niin tämä on nyt sen, minkä takia mä en yritä ennustaa tulevaisuutena ollenkaan, että se meni noin pahasti piileen. Että jotenkin näyttää siltä, että kiinnostus sille, että miten me ihmiset yhteiskuntana kohdellaan muita eläimiä, niin se on ehkä toivottavasti nousemassa semmoiseksi merkittäväksi kysymykseksi nyt kuitenkin. Ja me ollaan valmiit tekemään sen sosiaalisen median kautta, mutta me ollaan valmiit niin kuin kampanjoimaan myös perinteisessä mediassa. On. Julkisen sanan neuvostohan, siis meillä on Suomessa journalistiohjeet tai järjestelmä, joka on samantyyppinen monissa muissakin länsimaissa. Journalistiohjeet, joka on aika pitkä litania erilaisia sääntöjä siitä, että miten me mediassa on sovittu yhdessä, että miten tehdään kunnollista journalismia. Ja sitten kun niitä rikkoo, tai jos epäilee, että media on rikkonut niitä, niin sitten voi kannella julkisen sanan neuvostoon. Ja julkisen sanan neuvosto ottaa käsittelyyn, jos katsoo aiheelliseksi, ja sitten käsittelee ja toteaa, että onko rikottu journalistiohjeita tai ei. Ja esimerkiksi tässä Yle-keississähän sit lopulta katsottiin muun muassa, että päätoimittajan johdolla oli Yle rikkonut journalistiohjeita. No joo, mutta sen takia mä sanon, että sillä on vaikutusvaltaa, koska kyllä mä oon itse aikanaan yhden langettavan päätöksen sieltä saanut siis, että JSN on katsonut, että mun jutussa rikottiin journalistiohjeita. Tästä on vajaa 10 vuotta aikaa, mutta se on kova rangaistus. Se on häpeä rangaistus. Se pitää julkaista se päätös sitten median verkkosivuilla ja kaikissa kanavissa, missä se juttu on ollut. Ei mulla ole mitään syytä uskoa, miksi että tämä häpeä rangaistuksen voima olisi niin kuin vähentynyt. Ja julkisen sanan neuvostoon tulee kanteluita koko ajan enemmän. Musta se on toimiva tie. Mä en keksi mitään parempaa järjestelmää siihen rinnalle. Et sitä kannattaa hyödyntää. Mutta toi, että mikä sitten on niinku median tulevaisuus, en mäkään uskalla lähteä ennustamaan, kun on tunnetusti huono ennustaja. Mutta jos nyt yrittäisi loogisesti ajatella, niin varmaan tämä kehityskulku on tämä pirstaloitumisen ja pienempien yleisöjen kulku. En näe mitään syytä, miksi se jotenkin yhtäkkiä muuttuisi. Ja tavallaan niin kuin, ehkä toi, että viihdesisältöjen määrä lisääntyy, niin voi johtua vain siitä, että ihmiset käyttää mediaa vähän eri tarkoitukset. Journalismi on ehkä uutisjournalismi on eri asia kuin sit se viihdejuttu, että niillä on erilaisia tarkoitusperiä. Siis mediataloja tulee varmasti häviämään. Me varmaan nähdään esimerkiksi aikakauslehtikentällä tulevaisuuden lähivuosina niin kuin tällaisia lehtien häviämisiä muussakin mediakentässä, mutta ei journalismi mihinkään
mun mielestä kuole, koska sen perusta, siis siellä pohjallahan on ajatus siitä, että ihminen haluaa tietää, mitä sen ympärillä tapahtuu, jotta se osaa rakentaa omaa elämäänsä jotenkin järkevästi. Ja ei ihmiset halua tulla huijatuiksi. Et ei kai me haluta, että meitä johdetaan harhaan. Et semmoinen tiedon tarve pysyy, ja kun tavalliset ihmiset ei monimutkaista maailmaa voi itse olla tutkimassa koko ajan, niin jonkun täytyy tehdä sitä heidän puolestaan, ja se on toimittajan ammatti. Miten sä voisit niinku ajatella, että jos media kohdistuu enenevässä määrin niinku someen ja nettiin, niin mikä vaikutus silloin sitten niinku no siis tasoon esimerkiksi? No perinteinen mediahan käyttää itsekin koko ajan somea. Mä oon esimerkiksi, mulla on hirveän aktiivinen Twitter-elämä, joskus joidenkin läheisten mielestä niinku liian aktiivinen. Että siis se, mä näen sen ihan semmoisena niinku julkaisukanavana, että mä teen journalismia periaatteessa. On siellä paljon muutakin kuin journalismia, siellä on jotain tyhmiä juttuja, mutta siis siellä on niinku paljon, mä käytän sitä niin kuin journalismin jatkeena, ja niin käyttää kaikki mediatalot ja toimittajat, jotka jotenkin haluaa olla kärryillä asioista. Et mä en näe, että se niin kuin uhkaa sinänsä mitään, pikemminkin se mahdollistaa sen, että yleisö on paremmin tavoitettavissa, niin kuin tämä sun esimerkki todennäköisesti. Ruben vielä. No, savolaisista sanotaan, että kun savolainen puhuu, niin vastuu siirtyy kuuntelijalle. Niin se on mun mielestä hyvä periaate sitä tulevaisuutta silmällä pitäen. Toisin sanoen jokainen, joka istuu täällä, niin meillä on paljon enemmän kuin koskaan aikaisemmin yksilöinä vastuu siitä, minkälaista informaatiota me valitaan, minkälaista me jaetaan, minkälaista tunnetta me haluamme jakaa esimerkiksi somessa. Että nykyään on ihan mahdotonta sanoa, että kun mä en saanut mistään siitä informaatiota. Kyllähän me informaatiota saadaan, mutta me joudutaan tekemään sellainen valinta, että halutaanko me tyhmistyä vai halutaanko me ikään kuin kehittää itseämme. Tämä on tietenkin yksinkertaista. Mun täytyy itse sanoa, että mä olen välillä henkisesti aika laiska. Tämä on ensimmäinen asia. Toisin on vastuu. On yhä enenemässä määrin, nimenomaan kuluttajalla. Toinen juttu sitten on se, että nämä syklit nopeutuu. Jos me ajatellaan aikaa, sanotaan vaikka 7 vuotta sitten, kuinka nopeasti joku puheenaihe kuluu, tämä sykli on yhä nopeampi. Ja yksi asia, mistä ei ole kauheasti keskusteltu, on se, että kun tämä sykli nopeutuu koko ajan, niin tuottaako se merkityksettömyyttä? Ja kyllä se minusta tuottaa sitä. Kaikki on niin kuin ohi hetkessä. Ja saattaa olla, että tämä muutos voi olla niin syvä suhteessa meidän tajuntaan, että meidän historian tajukin muuttuu. Toisin sanoen, me ei nähdä kohta enää mitään pitempiä kaaria, jos mä oon nyt koskaan itse aikaisemminkaan niitä nähnyt. Ja me vaan nähdään nämä yhä nopeutuvat syklit, ja me eletään koko ajan vähän niin kuin reaaliajassa. Ja mä en välttämättä pidä sitä kauhean hyvänä kehityksenä. Kolmas kehityssuunta on tietysti se, että kyllä ihmiset tulee jakautumaan nimenomaan älyllisen uteliaisuuden ikään kuin perusteella tiettyihin luokkiin. Joo, jatketaanko muutamalla minuutilla, kun tuli kysyjä tähän tuoliin? Annetaan vielä aplodit. Kysy. Yes. Joo, mä kun olen, niin kuin näette, niin vähän nuorempi, niin mulla on lyhyempi tämä katsantokanta tähän mediaan. Ja mua kiinnostaisi, että onko ihmiset aikaisemmin ennen internettiä niin ymmärtänyt paremmin sen median, mitä ne on lukenut? Että mistä siinä on kyse, mikä se on, onko se parodia, onko tämä nyt tämmöinen, tai niin kuin, että kuka tämän kirjoittaa ja kelle? Yes. Toi oli ehkä niin vaikea kysymys, että tutkija varmaankin siihen vastaa. No, tutkijankin perspektiivi on rajallinen, mutta tietysti tähän tässä puhuttiin tästä erilaisten kanavien tulvasta, että se varmaan ehkä pikkusen liittyy, että jos meillä munkin nuoruudessani taisi olla 2 TV-kanavaa kuitenkin, että toista tuli länkkäreitä aina lauantai-iltana, että kyllä mä tiesin, että sieltä tulee länkkäri. Että kyllä se vähän tavallaan niin kuin on yksinkertaistanut, että sitten kun
rupesi tulemaan niin jotain kolmosta ja maikkaria, ja se, silloin vähän epäiltiin, että meneekö se, niin kuin, että se on niin kaupallinen toimija, että voiko niiden uutisiin esimerkiksi niin luottaa, ja sitten nyt kun eletään tämmöisessä niin kymmenien ja satojen kanavien maailmassa, niin kyllä mä luulen, että se olet aivan oikealla jäljellä, että tavallaan ennen on ehkä osattu vähän rajallisen informaation takia paremmin sitä niin ymmärtää, että onko se lintu vai kala. Ruben näköjään täällä ja Salla haluaa vielä kommentoida. Mä sen vastaan lyhyesti, toi on hemmetin hyvä kysymys. Ennen oli ainakin, ja kun mä puhun ennen, niin mä tarkoitan nuoruudesta, niin noin 1000 vuotta sitten. Ennen oli ainakin se illuusio, että kun sä luit Hesarin. Mulle esimerkiksi opetettiin ennen kuin mä tulin ylioppilaaksi. Mä tulin ylioppilaaksi vuonna 80. Lukiossa mulle sanottiin, että kun sä luet Suomen Kuvalehden ja luet Hesarin päivittäin, niin poika, sinä kirjoitat laudaattorin. Sellainen oli maailma siihen aikaan. Sitten sä luit, niin sulla oli ainakin illuusio siitä, että maailma on jotenkin kontrollissa. Mitä tulee kriittisyyteen, niin nuoruudessani sanoisin näin, että lehdenlukijat, ainakin päätellen Suomen yleisestä mielipiteestä, oli täysin kritiikittömiä esimerkiksi meidän idänpolitiikkaa, turvallisuuspolitiikkaa koskeviin uutisiin. Että sä oot ihan oikeassa siinä, että meille käy helposti näin, että me nähdään niin kuin tämä aika jotenkin semmoisena syntiin lankeemuksen aikana. Ja sitten me nähdään joku semmoinen kulta-aika, jolloin kaikki oli niinku selkeää ja jolloin ihmiset oli kauhean kriittisiä ja sivistyneitä. Sä oot ihan oikeassa. Näin syntyy helposti tällainen. En mä sanoisi näin missään tapauksessa, että ennen oli paremmin. Lyhyesti vielä Salla ja sitten Lasku. Tästä on puhuttu journalistipiireissä paljonkin ja ihan muuallakin, että toimittajilta kyllä edellytetään nykyään sitä semmoista niin kuin lukuohjeiden kirjoittamista enemmän juttuun, että ehkä tämä on osittain vastaus siihen ongelmaan, että tunnistaako ihminen, että mikä tyylilaji on kyseessä ja miksi on tehty sellaisia journalistisia valintoja, kun jutun sisällä on tehty. Et niinku tavallaan enemmän avattaisiin yleisölle sitä, että niin kirjoitamme tässä nyt näin, koska niin ja niin, että se on niinku, toi on ihan hyvä pointti. Kiitoksia yleisökysymykselle. Tässä aplodit sinne. Viimeinen äänestys. Oliko hyvä ilta? Oranssi oli joo ja valkoinen ei. Tosi kiva, me tykätään tästä, että näyttää tosi oranssilta. Mä olen nimittäin samaa mieltä. Mä olen sitä mieltä, että meillä oli ihan mielettömän hyvä kompo kasassa. Aivan mielettömän hienot keskustelijat. Heille aplodit tässä kohtaa. Kärtsölle yksi pikainen kysymys. Mitä sulle jäi päällimmäiseksi mieleen tästä illasta? Mulle jäi päällimmäiseksi kaksi niin kuin ajatusta näin ei-journalistina. Ehkä lähinnä niin kuin median kohteeksi joutujana enemmän. Eli jos ajatellaan esimerkiksi mua artistina, niin ehkä kaksi semmoista fiilistä jäi. On esimerkiksi tämän 30 vuoden aikana, kun joku on vaikka arvostellut mun levyn, niin jotenkin mä oon nähnyt sen journalistin kirjoitustyylistä heti, millainen päivä sulla on. Eli se, että jos hän on vaikka ollut baarissa edellisenä yönä 4 ja deadline-jutulla ollut seuraavana päivänä kello 12. Ja hän herää 8-9 kirjoittamaan jotain hillitöntä heavy-sinfoniaa tekstiä, niin voi hyvin kuvitella, että se on kauhean niin kuin positiivissa vittuista. Elikkä, ja sitten taas versus se, että Valtaria on viety maailmalle ja sitten niin kuin on enkelin siivillä siellä. Kaikki mitä me ollaan tehty, niin on niitä ihanaa. Ihanaa. Eli mun päällinen fiilis on siitä, että jokainen teksti, joka kirjoitetaan, niin se on tehty jonkun tietyn fiiliksen alla. Ja se ei koskaan voi olla pelkkää faktaa siinä mielessä. Et siinä on aina sen ihmisen tunnelma mukana. Ja välillä enemmän tietoa, välillä vähemmän tietoa. No mistä me voidaan tietää sitten, milloin se kirjoittaja on oikeassa? Niin mä sanoisin näin, että loppujen lopuksi ehkä voidaan palata tähän vanhaan lantsarikulttuuriin, että minä uskon sit, kun minä näen. Hyvä.
Kiitoksia yleisölle, kiitoksia meidän panelisteille tai keskustelijoille. Meillä on seuraava ilta 29.11, jonka aiheena on ihmisoikeudet ja oikeudenmukaisuus. Ja tällä hetkellähän sinne on lupautunut Pekka Haavisto, tutkija Maija Jäppinen ja Zeigmark. Varmasti vieraslista jatkuu tästä eteenpäin ja neuvotteluita on erittäin mielenkiintoisten nimien kanssa. Kiitos myös Settlementtiliitolle, Uudenmaan liitolle siitä, että ovat olleet mukana tukemassa tätä tapahtumaa. Ja kiitos kaikille osallistujille ja tekijöille. Puhujat saa lahjat. Me ollaan täällä joka kerta annettu puhujille lahjat. Ja te saatte saippua, koska pitää pestä suu, jos ei puhu totta. Ja tämä on tämmöiset arvoruletti, saippuat ja olkaa hyvä. Saa, te olette varmaan huiputellut. Ole hyvä, Salla. Sitten on paljon parempi fiilis kirjoitella, kun on puhdas. Ja luo parempaa maailmankuvaa maailmaan. Ai, oliko se vaan pelkkää kirjoa? Mun mielestä se oli valheista. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Sulle ei ole nyt. Kiitoksia. Kiitoksia. Arvoruletti jatkuu marraskuussa.